Luuleeko hän voivansa lahjoa minua surkealla luulla? Kyllä hän voi. Jahtaa pikajunaa. Kiitokset Kosanderin supista. Tuli ihan ainakin itselle tällä kertaa niin kuin ääniä myöten toi alertti läpi. Mä syön tässä nopeasti, niin mä menen hetkeksi kyllä mutelle, mutta että kiitin tässä kohtaa, ettei tää unohuppia. Noin, nyt mä alan olemaan valmiina tässä. En siis syönyt muuta kuin viilipaa, mutta että ensinnäkin mutella mieluummin tässä. Että nyt pitää sentään päivällisiä lähdetty veteleen tässä, että ei sille huolta eikä häivää. Mutta joo. Ajattelin sitä kuitenkin ruveta pelaamaan sitä Chase the Expressia, eli jahtaa junaa, eli heitä sikaa. Enpä tiedä, koska se on toi pelin nimi muotoutu tolleen, niin mulle tulee aina heitä sikaa mieleen siitä, kun se on vähän tämmönen komentava, niin komentomuotoinen toi teksti, otsikko. Siitä aika helvetin pitkään, kun mä oon pelannut tätä, mutta sen mitä mä muistan, niin tää oli jopa ihan hyvä peli, semmonen joko 7 tai 8 arvonen, että ainakin tikkaili itse sillä aikana, mutta katsotaan, onko tää kuinka hyvin ikääntynyt sitten taas aikansa peliksi, jos en mä ihan väärin muistan, niin 2000 tää on tullut tasaan. Ehkä 99 loppuvuodesta, mutta mä oon aika varma, että 2000 vuoden puolella ollaan kyllä. Vähän niinku kaikin puoli. Sitten kun mä ikinä muistan, että kuka tämän peli on kehittänyt, julkaisija ainakin on Sony itse ollut, mutta että onko tää joku Sony oma sisäinen studio, niin menee tiedä. Mä oon mulla tuossa tuo kotelokin kyllä tossa, että vois lunttailla, mutta panna vaan peliä käyntiin tässä kohtaa. Mennään heti tulla laavat, eikö viilit ulos suusta ihan yköisellä. Kuuluu taas ääniä ulkoa, mutta ei tainnut tulla liveä asti. Näyttää kyllä pleikkarin lehdessä, mutta sitten muistaakseni mitään demo ollut, missä ei ole ollut, eikä edes videoitakaan. No okei, siinä tuli se vastaus kysymykseen, Sugar and Rockets. Sitten en tiedä, mihin Spirit of Tokyo viittaa, mutta silläkin jotain tekemistä asioittenkaan. Tuolla lukee tosiaan toi julkaisija Sony Computer Entertainment Europe. Tää on olevinaan vähän tämmönen köyhän miehen Resident Evil ja Metal Gear Solidin yhdistelmä. Ja mä niinku uskallan sanoa se, että aika köyhän nimi on, tai köyhän miehen tekele on, mutta että kun tässä niinku ihan omat viihdyttävyysaspektinsa ovat. Mä jos katon nopeasti, mitä kaikkea täällä pystyy säätämään. Okei, no ei mä ei taita tarvita vaihtaa, pietä noin. No joo, kyllä mä ehkä aavistuksella laitan ääniä pienemmälle, mutta mä teen sen tuota opsin kautta mieluummin. Vibration, senkin saa päälle tai ei. Pietäpä päälle, mä haluan katsoa, että missä tilanteessa toi tärinä ylipäätään ottaa ja tulee voimiinsa. En nimittäin nyt osaa kisältä aatella. Rookie normal vai expert? Aika hyvä, kun se niinku oletuksena heittää tätä rookiea mulle nyt tässä. Kai mä otan normaalin kuitenkin. Mä veikkaan, että jos tää johonkin vaikuttaa, niin ihan noihin item droppeihin ja ehkä jonkun verran noihin, että miten viholliset kestää, mutta
Katsotaan, kuinka kusessa ollaan. Guarded by Knight, NATO soldier, the French ambassador and his family headed out to shot St. Petersburg to Paris, bla bla bla. Tämähän olikin hyvinkin ajankohtainen pelin näköjään nyt. En mä muista, että täällä oli joku NATO oma. Sotilas juttui kyllä, mutta että se ihan NATOksi kutsuu sitä. Aika brutaalia. Lieutenant, I never thought we'd be teaming up with the Russians. I bet the Russians are saying the same thing about us. We're almost at the Ukrainian border, alright? Apua. Yes, sir. This little button will blow all those stupid soldiers to hell. Tuli teki semmonen olo, et saanko mä striimata tätä? Stand by for the first attack. We have four unidentified incoming choppers. Are those Russian backup troops? Negative. We haven't received any reports like that. They're launching their missiles! Meitä ammutaan! What the hell is going on? Oh my god! Stand by for the second launch. Party time! No, vauhtia ja toimintaa nyt ainakin jo tässä heti alkuunsa mukana, kun... Ah, mä ajattelin, että olisi tullut Chase the Express tekstit ja tohon ruutu, ei tullut mitään. Vaatetta päälle ja sassiinsa. Mr. Ambassador, as you can see, you have no choice. And your wife's life means nothing to me. Mama! You had better realize this. Understand? Leave my family alone! How do you do, Mr. Ambassador? I am Boris Zagorsky. The leader of our little band of terrorists, called the Knights of the Apocalypse. Knights of the Apocalypse? What do you want? I am planning to use this train to obtain funds for our activities. Activities. What are you talking about? Hyvät nää ilmeet täällä. Pay for this. Be quiet and listen. I'm in charge here. Papa. No, Mr. Ambassador, you are mistaken. It is your government that is going to pay. $20 billion, and I brought this little toy with me to convince you. Attention, French government. We, the Knights of the Apocalypse, are now approaching your border. Uhu, jännä tilanne. Mutta kyllä, mietityttävä. Tässä mainittiin Ukraina, tässä mainittiin NATO, tässä mainittiin venäläiset, niin kuin tässäkin nyt lähtöpaikkana on Pietari meillä. Ikään siinä USA:hankin vihjailtu jo heti alkupuolelle, niin tuli vähän semmoinen olo nyt, että liian ajankohtainen peli kyllä monella tapaa, että sitten siinä mieri Jehville ja Aperpsykoosille kanssa päiviä. Kello vasta 3, niin ei voi sanoa iltaa. Eikä edes iltapäivää. Mutta meillä on paljon tehtävää tässä, kun... This is Lieutenant Jack Morton. The train has been taken over by terrorists in a sudden attack. We're aware of that. Lieutenant Morton, the circuit you're using... Kiitti vaan, mut kyl me tiedätte. ...UN International Counter-Terrorism Organization. I am the commander of that organization's headquarters. Is that clear? How many of your units survived the attack? None! Only me! Here's the plan. As it stands now, the Blue Harvest has been captured by an armed terrorist group called the Knights of the Apocalypse. They're demanding $20 billion and safe rail passage to France as ransom for the French ambassador. I'm dispatching a rescue team now. Lieutenant Morton, you will be under UN command. The French ambassador and his family are being held hostage. You are to make sure they're safe until the rescue team arrives. Report immediately when you've accomplished this. Roger! The terrorist might intercept our transmissions. Limit your radio use to emergency rescue requests. Morton näyttää, niin kuin se tekisi käsillään semmoista kiikariasentoa.
Koittaa tää hyvillä käsillä tosi heti jättää. Roger. Jack, stay alert. Stay alive. Nyt meni jo vähän Marsha kotikin puolella, mutta joo, siis putskenet tässä on ihan siistejä. Tää gameplay kyllä on hyvin jänkin näköistä, mutta pitää vähän tespalla, että kuka sitä pelittää ylipäätänsä. Että tää nyt on ainakin se selkeästi heikompi puoli tässä. Mä mietin vaan, että teiköhän tässä ammuttiin. Kyllä mä katson vielä jostain. Tätä heittää kartan. Sitten on jotakin. Koska toi inventori on. Kartta. Sitten jos tulisi puheluita, niin täältä voi ilmeisesti kuunnella niitä. I've read your CV. You're from a US base in Germany. Before that, Israel, Angola, Kuwait. It's very impressive. You've had little experience in the front line of battle. But now it's all up to you. Your first priority is to rescue the ambassador. Mutta vielä aavistuksen hiljaisen mulle tuota peliääniä. Sitten jos olisi memoja, niin ne löytyy täältä ja tää varmaan vaan poistuu tästä valikosta. Joo. Tässä jos mä voin selektiä, sieltä tulee nää mitä mä etteskelinkin. Eli katsotaan nopeasti, että mistä ampuu. 4 on varmaankin. Ja X-stä näköjään juoksiakin. X on sitten varmaan, jos tutkii ympäristöönsä, niin siitä näitä prompteja. Juu, kato täältä hyväsi heti paljon nopeampaa. Mun pitää erikseen painaa vittu ympyrää tossa, että se hyppää. Selvä. Mä musta lähinnä tästä pelistä vaan tota... Ampua sen kolmannenkin. Muistan lähinnä vaan tää alkua tästä. Okei. Okay. Meni ehkä yksi luoti vähän turhaa siinä. Ois voinut tulla lähemmäskin, niin se olisi ehkä tappanut sen nopeammin. 3 laukkauksella nyt meni 4. Siitä sisään. Nyt se peli vasta alkaa. Oliko kun nappula squat vai squirt, joo, ehkä squatti se oli, eli R1. En ole vielä testannut sitä, mutta se pääsee menee kyykkyykin tässä. Voi vaikka painaa heti tässä, kunhan tää nyt tulee tästä näin. Niin aasta pitää pohjassa. Voi kikkailla tällä. Sen mä muistan, että täältä sai ammuksia. Vai oliko helaa? Ja oli helaa, okei. Okay. This was a NATO guard. He was attacked and killed. Selvä. Tällainen on nyt Suomenkin tulevaisuus Naton jäsenenä, ei saatana. Meitä ammutaan joka käänteessä. Onks tossa jotain? Ei vissi. Onks näkyy joku raato tässäkin laissa, mutta tässä ei ilmeisesti ole mitään mielenkiintoista meille sitten. No, sovitaan niin. Siit sit vielä olemas. This was a NATO card. NATO kortti. Se on pelattu. Mustikalle kanssa taas nyt, kato, heinä tulee ilta, mutta ei päivä siis. Car 11. Mä muistan, että tää ovi ei aukee, se vaan pystyy kuikkiin siitä. Ja sinne ei näe kyllä härituskin mitään, mutta jos se varmasti, niin joo, tää on keittiötä. Se, että... Okei. Nyt mitä mä pääsen pois tästä, mutta okei, 3. Aivan. Tossa tekee tämmösen hieno spinni. Näitä löytyy kans jotakin. Olisiko nyt ammuksia? Yeah, hän kun mä käsin sen tässä siinä. Vittu, joku huomasi sitten saman tien. Freeze! Onkohan me josta pakoon sitten? Kokeillaan. Ei täällä ketään oo. Vittu, se ampuu ihan oikeesti. Mene ylös. Tänne piilo. Mä koitan nollata tilanteen. Katsotaan, tuskin tää nyt niin hyvä peli on silleen vielä, että uuden nykyaikana, että jos mä menen sinne alas, niin se tilanne olisi edelleen niin alerttimoodissa. Tai sitten ikään kuin se tänne osaisi tulla perässä, ei varmaan pysty. Kokeillaanpa uudestaan. Tää selkeästi squattailla, eikä? En ole varma. Se juokseminen ei ehkä ollut ehkä se hyvä idea tässä.
Näyttää vähän siltä Jurassic Parkin keittiöt nopeet oli, niin pitää mennä pöydälle piiloon ja ottaa, että, tai toivoa, että dinosaurukset ei kuule. Verta täällä on kyllä vähän joka paikassa, että on se vaarallista lystiä, että ai se ei mukaan nähnyt mua. Ei ollut ketään. Toki vähän ikävää, että mä en nyt näe kunnolla sitä vihollista tässä ja näin. Ja sekin on lukossa. No ei sitten. Sitten mä oon vähän niinku valmiina tässä nyt, että katso, se tulee tuolta kohta. Ammun sitä munille. Otti vaan enemmän osuma. Ja se mitä? Ei puottanut mitään, kun mä oon aika varma, että noin viholliset pystyy kyllä puottaa asioitakin sitten, että niitä ammuskelee, niin saattaa tuleta. This is an alarm system. Nothing here looks unusual. Tai sit ois vaan voinut sanoa, että nothing suspicious. Jos ihan varmasti, niin tää... Joo, täällä pystyy tallentamaan peli vessassa. No, testataan. Eikö ei, tää eikö, mutta hetkinen. Joo, you can save your game here. On täällä tääkin vaihtoehto, mutta täällä pystyy myös tunkemaan näitä tavaroita, kun... Totta, mullahan on tavallaan rajallisesti tilaa tossa, mutta että... Katsotaan, muodostuuko se ongelmaksi kuinka nopeasti. It's one block, kyllä. Kolmelle mulla on tilaa. Dead Rising peli tästä ottaa. Siinäkin on vessassa tallennuspisteet. Unohtu valla. Sekin pitäisi kyllä muuttaa ja pelata jossain kohtaa. Se on sitten tässä sopivasti taas näitä pelejä, että mä oon tota... Terpeillä joskus sitä hetkestä riimannut sitä se ensimmäiset 6 tuntia, niin aloittaisi alusta ja vetäisi sen täällä omalla kanavalla loppuun, niin saisi siitä jatketta sitten näihin keskeeräisten läpikäyntiin. Jonkun keycardin tää vissiin tarvitsee. Kyllä. Oh, nyt mennään tota ylös. Pieni yskäsy tuossa välissä. No. Näköjään vähän jäi jotta kurkku. Tutkipa sen siksi sinut. Yleensä näiltä ruumeilta aina jotakin löytyy. Lisää bulletteja käy. Onks täällä mitään muuta? Nothing here looks unusual. Mä en tiedä, tää kuulostaa nyt jotenkin vähän tämmöseltä asialta, että kun kysytään se, että onko lasi puoliksi täys vai puoliksi tyhjä, niin tää nyt jotenkin kommentoi vähän hassusti sille negatiivisen kautta tässä tää hahmo koko ajan. Se nyt niinku oottaa, että siellä olisi jotain unusual, mutta kun ei oo, niin se on sitten niinku pettynyt siihen. Nothing here looks unusual. I want some action, dammit. Ja sitten kun tossa kuitenkin on ruumiita lattialla, niin sitten niitä se ikinä oo sille, että jossas. Lisää bulletteja mun valentaani. This is a drinks machine, ei oo drink machine tai tällä. Et saa drinksei. Niinku jotain alkoholia. Tai siinäkin on drinks machine. Ei se vaan kommentoita äskistä konetta vielä tossa. Siinä ei vissi jos sit mitä, okei. Okay. Nyt me vähän hitaasti tässä. No siinä sitä ei kyllä syytä olla. Se on memo. Pelottavaa, että kun mä juoksin tälle, niin vihollinen kuulee mut sitten, mutta... Siitä onkin luettava. Report from Paris. On completion of the Blue Harvest, elite rescue teams have been dispatched from NATO countries to perform escort duties. In an emergency, the countries the train passes through will be linked to UN agencies and a command HQ will be set up at the Pentagon. The train is expected to leave Russia on December 24, carrying the ambassador, his family and artworks. Pitäkää päivämäärä mielessä, ei nyt sen takia, että se on vaan tota noin hassusti sopivasti jouluaatto, mutta että se on yhden jutun passu tässä sit hetken päästä. Ja siihen liittyen mulla on tarinakin, mutta en kestä vielä tässä läpi. Ei siinä kauan mene, että päästään siihen kohtaan, mutta että... Ehkä tossa sitten kun tunti on pelattu. Nothing here looks unusual. This is a chilled bar. Nothing here looks useful. Ah, nyt se vaihtui, että ei ole unusual. Nyt se on usefulin osalta. Kommentoi asioita. No, onneksi täältä löytyy kuule tämmönen tavarahissi vallan. Some part has been removed. Ei ollutkaan vielä pääsyä sinne. Mä ajattelin, että se olisi ihan vaan nappia painamalla mennyt, mutta okei. Se tartti akun. Nyt lähdetään etsiä sitä. Mä sitten lähden tuota toiseen suuntaan tässä, kun...
Tällä puolella oli alhaalla se ovi lukossa kans. Siinä tallennushuoneen vieressä. Tai se tarvitti sen keycardin, mutta vissiin mä pääsen sitten sieltä toisesta päästä menemään. Perse, kun mä olin just silleen sanomassa, että nyt mä jännitän sitä tässä seuraavaksi, että oliks tässä nyt respawnaavat viholliset. Näköjään on. Koska se saattaa kyllä tehdä sen, että ammukset loppuu kyllä kesken, kun mä joudun nyt tonkin vihollisen tappaa tossa joka kerta. Sitä on vaikea mennä ohitte. Jep, olis pitänyt varmaan täällä kävelikaan. Tästä tulee aika paljon Dino Crisis vipaa tästä koko setupista, mutta ei tarvitse koskaan tulla mitään muuta kuin terroja tai mistä mä teen. Ei tässä ainakaan dinosauruksia tuu, sen mä voin sanoa. Enkä mä muista, että tässä olisi hirveästi muutakaan. Täällä ei ole taas mitään vissi, ei. Jännä. Ja mä menen tänne ylös sitten. Ja tää aina sitä mukaan, miten tää peli etenee tässä, niin tää vaihtaa sit näihin latausruutuihin noita paikkoja kans, että kun se tosiaan Pariisia kohti on menossa tää juna, niin voi vähän pitää progressia yllä sille, että tietää, missä mennään. Ja kun tässä pelissä oli muistaakseni useampikin loppu, olisi koko tyyliin 5 erilaista, niin tää siinäkin täyttää kortteja. Okei, no tämähän oli nopeasti tsekattu tää mesta täällä. Niin eri loppujen myötä niin ne reitetkin vähän vaihtuu sitten, että se saattaa poiketa jossain ihan muissa valtioissa, missä ei käydä sitten kaikissa muissa läpipelussa ollenkaan. Tykän tästä. Okei, kyllä mä rollata voin, mutta tuo oli ihan se, mitä mä halusin tehdä. Mä mietin, että oliko tässä joku vaihtoehto, että tuota kameraa saisi siirtyä tonne vähän niin kuin, että voisi kuikuilla. En muista kyllä nyt yhtään. Ja mä taas tsekkaan ne napit nopeasti. Luuleeko hän voivansa lahjoa minua surkealla luulla? Kyllä hän voi! Kolmiosta ovi, kokeilla sitä. Mutta Upper Psychosille kiitokset tilauksesta. Lupista. Joo, kato, tällähän pystyy. Mä voin vaan vähän käännellä tätä tässä. Onkakin se vihollinen taas nyt hävitä täältä johonkin. Jännä, että toi, mutta toi kamera heilu tossa, kun tää tekee välillä tätä, kun oot paikallaan, niin juna kun mukavasti tölle tuolla jossakin. Niin... Nytkin tää kuvaakin hienosti ees taas tässä. Lisää memoja. The plate transport lift in the kitchen is suddenly shut down. When I took the unit out to service it, it seems to have malfunctioned due to a faulty contact. I have temporarily fixed the unit, but it may break down again. Case. Looks like the bed hasn't been used ever. Aika tylyä. There seems to be nothing inside. Hyvä, että se niin kuin memo on kirjoittanut aiheesta, että joo, akku. Fiksasin se. Saattaa hajota uudelleen, missä se vitu akku on. Että... Entä nämä ovet on ainakin kaikki tämmöiset, voi ihan mennä sisällekin. Auki. No siinä. Tätä me etsimme. Näyttää kyllä vähän helvetin isolta kyllä akuuks, mut miksei. Enemmän te ottaa skannerilta toi vaikuttais. Mikä helvetin pommi tuo. Ei sano tutkijasta. This is a bunk bed for staff. Mitä on sentään ilmeisestikin käytetty. It looks like this locked can't be locked? A locker can't be opened. Mäkin nyt... Tämä lukittu ei voi avata. Ja miksi mä säikähin tätä helvetin lovea tässä. This is a leafy plant. Nothing here looks unusual. Taas alkoi ne negaatiot tällä äijällä. Ja tässä ei ollut mitään ovia. Tää. This door won't open while the train is moving. Jäkö meidän mennä tuonne jossain kohtaa? It can't be opened. Joo, sen mä muistelinkin, että tossa on toi ovi paskana rajoittaa etenemistä, mutta että me jossain kohtaa kiivetään sinne katolle uudestaan, niin sit sieltä pääsee eteneen noihin vaunuihin. Niinku tosta alemmas. Okei, sentään tää on tutkittu siihen malliin, että tarvitsee palata muuta kuin sitten, kun saadaan kortti jossain vaiheessa. En tiedä, saiko se nyt sieltä keittiöstä sitten. Vai menikö se vaan se toinen sinne toiseen oveen sitten, en tiedä. Katsotaan.
Ja onko taas vihollinen täällä vastassa? Totta kai. Oman tyhmin vartijassa kyllä ainakin, ettei sen puolelle. NATO-sotilas. Ja niitä oli lukossa toi ovi. Mä ajattelin, että sinne voinut mennä pyörähtään kanssa. Nyt se on se keittiö, kato siinä. Täällä on jopa musiikki nyt, en edes tajunnut sitä äsken. Aikaisemmin pyörittiin tässä, niin ei ollut mitään audiota, mutta... Ja se tekee tolleen kanssa, että aina kun tulee toimintahetki, niin tulee vähän rumpua mukaan, niin kuin tehosteet lisää. Ja hauska. Interaktiivista musiikkia, kun niitä pelejä ihan hirveästi ole kuitenkaan, missä niinku... Ainakaan tältä ajalta, että olisi tapahtunut, että no niin justi, sieltä tulee nyt sotilaat. Hei juu! Eläpä nyt kehtaa riehusia. Some part has been removed. No kyllä, minä vittu sen tiedä. Olen käyttässä. Pitää varmaan tehdä tätä kautta. Jyys. No kiltisti se vartija antaa mut asettaa akuun tähän. Something seems to be coming up from below. No niin näkyy. Tuli vielä lisääkin kaverita. Äkkiä kyykkyy. This lift is working now. You can take it down to one floor. Take the lift, yes. Taas yritti huutaa perään mulle. En kuuntele tollasen roskasakin puheita. Etenkin kun ne koittaa helvetti vielä ampua mua sitä ennen tässä vielä. No, saahan paha hengähtää. On niin kamalan pimeää täällä. There's a power switch. Laitetaan se päälle. Vittu mä säikähin, että joku kävelee täällä keittiössä, mutta niin, kato noin äänet tulee, kun se vartija tossa. Door unlocked. Mä voisin avata kyllä ton käytävänkin menevän oven tossa kohta, mutta... Ei mun tarvitse tehdä sitä, elikkä... Noista käyn tuolla kulman takana. Siinä on resellia, rosollia ja kaikkea muutakin bosollia. Fresh high quality ingredients. I bet. Tai se olisikin hyvä, että nämä kaikki... Plate is broken in pieces. Kaikki nämä raaka-aineet olisi mennyt pilalle ja alkanut märääntyä välittömästi, kun terroristit hyökkää täällä. Mä mietin nyt jotakin Resident Evilia. Yleensä aina valittaa niissä peleissä, että on jotain yököttäviä asioita tuossa. Niin kuin kaikki niin kuin mahdollinen, mikä on ollut aiemmin tuoretta, niin on tyyli ihan fossiilisoitunut. Ambassador's menu. Entry. Salmon tartare. Tartare. Vegetable risotto. Main. Sea urchin gratin. Roast rabbit. Lamb roti. Dessert. Strawberry sorbet. Drinks. Bottled wine. Cola for the daughter. Yksi cola. Sillä pärjät sitten koko junamatka. En kyllä ainakaan itse tulisi toimeen. Otan tsekata, että onks tässä nyt mitään. Ei. Light broken. Food broke too. There is a gas cooker. Nothing here looks useful. Gordon Ramsay on varmaan vielä. Vitun vertakeittiö täällä. It's fucking raw! Kenäpä tota verta tossa. The bloodstains are fresh. Just like the ingredients. This is a door for bringing goods in. It seems this won't open while in motion. No siinäpä säikähin saatana jostain sitä, mutta olin katsoin, että tässä on jotakin. Eipä se olekaan. There's some lamp hanging up. No siis tämä, joo. Katon nyt muita tynnyreitä tossa. Tutkin ja katon muut, että onks täällä mitään. Ei vaikuta olevan. Jos mä en nyt usko, että tää kokki olisi kuollut niin käsiä, että terroristi olisi ampunut sitä, se on vaan jäänyt tänne loukkuun ja jääty. Vähän kokenut ankeamman kohtalo. Card key, golden, yes. Nyt minulla on kultainen luottokortti ja voin ostaa sillä ihan mitä vaan. There's a power switch for the fridge. Switch off, yes. Onko yhtään varma, minkä takia tää piti painaa. Tai ehkä sitä olisi tarvinnut. Tästä ovi ei olisi vielä auennut. Aha! Shoot first, ask questions later. That's my motto. Näin vaan ton tähtäämme tohon ruudulle iski yhtäkkiä vaan, niin mä ajattelin, että samapa ampua. Kunnon amerikkalaista meininkiä. Eli jos mulla nyt on tää kortti tässä ja mä oon tässä, niin no tuolla puolella se toinen ovi, mutta että mä haluan kyllä tsekkaa ja katsoa, saaks tällasen tän yläkerran oven auki tästä. Ja kyllä, Venäjällä ollaan.
Vieläkin. Anyway, I started blasting. Olisikin hyvä, kun tässä olisi jotain siviilikohteita, niin kuin yhtäkkiä tulee, niin kuin se presidentin tytär alkaisi vaivaksen teille tuolla käytävällä, niin vahingossa voisi ampua senkin, mutta mä vähän epäilen. Ei ole. Tässä on kyllä joku loppupuolella, mä muistan, että on joku semmonen kohta, jos vetää sitä parasta loppua, että siinä pitää jotain välttää, ettei ammu vahingossa jotain niistä panttivangeista, mutta että siinä niinku ottaa oikeita ajoitusta, että sai niinku ammuttu jotakuta. On aika varma, että joku semmonen systeemi tässä kyllä on. Mutta että ei semmonen asia, mitä tarvitsisi murehtia nyt ihan koko aikaa. Tehdään blokkeja sen verran, mitä pystyy. Muistelisin, että tässä oli mulla 3 vapaana, niin tämän jälkeen vielä 1. Ja vaikka tämän voi palata aiempaa sitten, jos tää noin kusee jotakin myöhemmillä tallennuksilla. Mutta että ammuksenhan tässä ei kyllä ihan hirveästi kyllä oo, että niitäkin kasvoi tehdä kyllä vähän tiukkaa pikkuhiljaa jossain kohtaa. Ah, nyt täälläkin joku käveli taas. Mutta toisaalta niinhän tässä kyllä käveli silloin ekallakin kerralla se yksi tyyppi, mutta se vaan hävisi, kun mä kävin mutkan tässä ja tuli alas. Okei, alas. Ja sitten 2 asiaa nyt täällä inventorin puolella tällä kertaa. Mä voin ladata sut. Noi. Mutta sitten. Käytkö sinä tähän? Se antaa ainakin tää animaatio, mutta kyllä se toimi. Voit käyttää kyllä vääriäkin kortteja tuohon, että se ei aina kerro suoraan, että onko se oikea. Ja on kyllä ihan tavallaan hauskakin juttu kyllä. Rat kirja mukas. Skipidi. Oot mä tuo ääni, mikä tulee aina, kun sä löydät jotain. Pierre Simon, 53-vuotias. French ambassador to Russia, former secretary of the old Gaullist party. Catherine Simon, 45, ambassador's wife. Jane Simon, 11, ambassador's daughter. Philip Mason, 39, ambassador's secretary, translator for previous French ambassador. Henry Riviere, 40, ambassador's SP, special force, en mä tiedä. Former trainer for the French Foreign Legion. Christina Weyborn, 25. Vaikka mä sanon osa noista iäistä niin kuin suomeksi ja osa englanniksi. Ambassador's SP, former Olympic shooting team member. Jan, niin kuin mä kävän näköjään tämmönen protokolla näistä kaikista vipeistä, mutta mä oon aika varma, että näistä iso osa on ihan vitun yhtä tyhjän kanssa. Ne 4 ekaa, mitä me luettiin, niin apat ehkä ne tärkeimmät. Jan Bell, 35, ambassador's SP, from the Army Special Forces. Jules Ringo, star, 29, ambassador's SP, former Army officer. Rook Wall, 52, ambassador's SP, from the French Metropolitan Police. Ois voinut mutettaa. Meni jo. Eli kato nyt se tietovuotodokumentti, mistä on uutisoitu tällä viikolla. Tietoa ei ole saanut levittää muualle nyt. Nothing here looks useful. Just löysin memo, jota luin tässä äänen, niin nyt on taas heti tälle. Täällä ei ole kerta kaikkiaan mitään hyödyllistä. Bed for taking naps. This seems to be an SP card room. Hyvä kun se on vain ja ainoastaan torkkuja varten toi sänky. Ei saa käyttää nukkumiseen näin muuta. This is a locker for SPs. It looks like it can't be opened. Niinku ihan mahdoton homma. Huhhuh. Tää sänky on vaan päikki nimenomaan. Näkee, että joku nukkuu ihan tosissaan siellä, niin jumalauta tulee heti hakkaamaan. No, me oltiin tekemään. Okei, siinä oli viivettä sen verta. Jaha, ruumis. Silleen niinku ainoa peli, missä niinku innostuu, kun näkee ruumiin suunnilleen ihan tämän takia, että sieltä löytyy yleensä jotain oikeesti tähellistä. Mitäs sä oot vailla? Password lock. Enter correct numbers and the lock will open. Tää ei oo vielä se, mä voin testata. Ja. No minä tota en oo halunnut aiheuttaa. Mä menen koko pelistä pois, eiku juokse. Ammuin vahingossa. Tai sit mä ammun tolle. Niinku. Noin, kiitos. Eli okei. Okay. Do not fuck around noitten lukkojen kanssa. Tässä on näköjään tämmönenkin systeemi. Periaatteessa ihan kiva, mutta voi jumalauta. En muistanut. En yhtään. Oho, nyt löytyy. Tää on ilmeisesti todella tärkeä esine. Tai ei se mitään, täällä on todella tärkeä ruumis kanssa.
lisää first aidia. Niin herppu sun kanssa tolleen ovikoodin. Laitat väärin niin tulee karhukopla. Miksi karhukopla? Miksi rosvot tulee paikalle? Meinaatko karhun ryhmää? This is a bed for taking naps. Tänä olihan toikin Tero tossa, ettei sen puolella. Että... Kai se käy järkeä. Jotenkin tykkää ajatuksesta, että jossain syöt jotain väärä koodi, niin rosvot tulee sille. Oh, no hiljaa, saatana. Aiheutat meille vaan harmia tällä sun perseilussa. Noniin, memo paper obtain. Joo. Aika jännä, että mun pitää käydä nyt sitten erikseen kai lukeen. Niin kuin onko se täällä? On. Check. There are traces of writing. Could this be a password? It says 1742. I'll put it in the file. 1742. No kokeillaanpa sitä nyt tohon. Yksi, tässä nyt mä aloin miettiä tätä ovea, että kertookohan tää nyt joku tarinan tässä, että tämä mies on yrittänyt kans tulla niinku heittämään passua tähän, se on just silleen ollut niinku, että ootko se 2412 sopinut tähän oveen, ja sitten tullut hälytys, toi rosvo on tullut tuolta kimppuun, se on yrittänyt juosta pakoon ja kuollut tähän sitten. Noni, mysteeri ratkaistu. Fuck, nyt mä oon tälle. This is a password, no joo. 1742. No niin, kiitos. Laita muistinko mä näen oikeesta. Ei sillä. Aha. Don't move. Mä pistän kuule sut liikkuu. Aha, sit se vaan on tuolla tullut. Kyykky paskalla. Mä tiedän. Hojo. Vittu kun menee niin hyvin nyt näitten ammusten. Onks täällä joku muu vielä? Ei, okei. Okay. Tossa tulee kutskene, kun menee tohon ovelle, sen verran mä muistan. Haluun tutkia ja katsoa muuten tän miljoon tässä. Noin. Memokin löytyy. Dear Simon, French ambassador to Russia. Due to a request from the NATO military HQ, we would like you to travel on the Blue Harvest to Paris and be responsible for the cargo on board. For publicity, we would like your family to travel with you. Please ensure the safe and efficient running of the train. As a sign of friendship, Russia is returning 250 of the artworks it confiscated from Germany at the end of World War II, awaiting your safe return with the artworks. President of France, Jean-Pierre Mondino. En mä tiedä, onko se Pierre, mutta että tuli jotenkin Jean-Pierre Kusela tosta mieleen. Sovitaan, että se on pieni Pierre. Tai Pirkka. There are many history, political, science. Anteeksi, there are many history, political science and economics books here. Nothing here looks useful. Kahden tuomehtevainen tää. Aha, täälläkin jotain. These must be photos of the ambassador and family. They seem to be in Moscow's Red Square. There is an oil painting. Nothing here looks unusual. Jos mä tarkistan inventoria sen verta, että monta sammusta mulla nyt on ladattuna tohon aseeseen. 5. No joo, sama se on ladata. Mä olisin vaan halunnut tehdä tässä hauskan pränkin nyt ihan vaan sille, että kun nyt kun me mennään tähän ovelle ja tulee kutskene, niin tässä aletaan ammuskeleen. Niin olisi ollut hauska, jos mulla olisi ollut tyhjä lipas tossa aseessa, niin millä helvetillä se olisi ampunut sitten siinä kohtaa mitta. Se ampuu kuitenkin tässä muutaman laukauksen. 5 tulee sieltä tuolle, niin tyhjää lippala, niin ei olisi paljon voinut ammuskella. Ambassador, are you all right? I think so. Who are you? Lieutenant Jack Morton of NATO, sir. I was sent here to rescue you. Jack Morton of NATO. They took my family away. My wife and daughter. Do you know where they took them? The terrorists were talking about taking them and 1SP to the rear car. Ja kyllä, Paserma sanoi tuota samaa äsken. My name is Mason. I'm the ambassador's secretary. I've also been in the military and SP service. Liian ajankohtainen. I see. Mr. Ambassador, a rescue team is coming, but I'll try to rescue your family myself. Ambassador and Mr. Mason, you'd better stay right here and wait until you hear from me. Jätetään se vaan homehtuun tuohon. Eikö se ole levivas vaan, kun sillä oli tuo esite, mutta mä tykkään, että se vaan kuvaa jotain random roomista taas vaihteeksi tässä. Tää pelikin tykkää ruumista, josta tosi paljon. Olikohan sulla sitten joku kortti kans, joo.
Eikö ihan tää, mä katson ton peili, mutta eipä se ollutkaan. Täällä ihan vallan asioita on. This is a bathtub. Turn the tap. Ai niin, jotain heittää tohon peiliin nyt jonkun teksti. Nothing strange here. Paitsi ei ollutkaan tää huoneessa jossain toisessa kohtaa, kun tulee toi sama. This is just a towel stand. Ei tee mitään. On tallennuspaikka, eikö vaan? Eikö tähänkin tulee esine? Okei. Okay. Five side cavity. There are marks where varnish has peeled off. Something has removed it. The truck has started to move. Mä en tiedä, something has removed it. Kuulosti vähän, että ei... Niin on se periaatteessa oikeita englantia, mutta ehkä tohon tilanteeseen. Old porcelain picture. Nothing here looks unusual. Ja niin mä otin jo sulta. This was an enemy. Looks like he was guarding a VIP. No, vähän ristiriitaiset lauseet, jos se oikeesti suojeli VIP:tä, niin kuulostaa kyllä ihan työtänsä tekevältä. En mä tiedä. Niin kaikkea muuta kuin terroristilta taas, mutta no joo, itse siksi. There is a rule of luxury cosmetics. Nothing here looks unusual. Okei, nyt tulee puhelu. Joka kuulet, kuunnellaan pakostakin. Täällä kuunnellaan, siis minä luen sen. Vitu, mä menisin lukea tuon lyhenteen, että Lord Morton. Tuo vitu Morton tossa. Lieutenant Morton, please respond. Morton speaking. Narttelija moni asia nyt tässä vitun Lord Morton ja sitten mä oon huvittais ajatus, että headquarters on silleen, että please respond, niin kuin, että pyydän. Niin kuin silleen kauhean anovasti. Morton speaking, the ambassador is safe, his secretary is with him. The rescue team has left, expect them in 10 minutes. Roger, I'm heading for the rear cars where we think the ambassador's family is. Roger, good luck. En tiedä, miksi se lyhentää. No on se sillä vie vähemmän tilaa, mutta ei huvittava. I'll guard the ambassador with my life. Mennäisin tonkin lukea, että with my wife. Forget me for now, but my wife and daughter. Oh, vahingossa juttelen nyt taas sulle. Katsotaan, käykö mun kimppuun nyt joku taas tässä sitten heti ensimmäisenä. Ei. No hyvä. Sen takia mulla vähän menee ehkä napit tässä sekaisin, kun neljä on se, että mistä ampuu, ja X, kun pitää pohjassa, niin juoksen. Eikö se ole ressos päinvastoin? Neljästä juosta ja X sitten ammutaan, kun on se R1 pohjassa. Tässä ei sentään tarvitse niinku vielä sitä tähtäystä erikseen mitenkään. Novgorod. Niin, kato, se on nyt vaihtunut. Nyt ei ole enää Pietarissa, nyt se on Novgorodissa. Jotain sellaista jo. Joo, kun siellä itselläkin niin pitkä aika, kun mä oon pelannut klassisen Resident Evil, että ei sille ihan lonkalta muista näitä. Nyt mä oon vähän kahden vaiheelta tarvittaa, kun mä heittää ottaa kultakorttia vielä, mutta pidetään se nyt toistaiseksi, kun ei mulla täyttä tulla kuitenkaan. Tehdään vielä viimeinen tallennus sitten näiden kolmen välillä, niin pitää alkaa kikkailla. Puoli tuntia pelattu. No, jotakuin. 46 minuuttia sitten riimi ollut pelattu. Mikä järkeä. Haistaa vaan, että tästä ne aamukset ei tosiaan lähde loppuun, kun toskin ei olisi voinut säästää sen lippaallisen, jos ei olisi pyörinyt ees taas tossa menemään nyt niinku tää käytävä taas tässä. Ja jos ei olisi sitä hälytystä aiheuttanut sinä äsken. Oliko se niin, että X-stä juosti ja 4-stä ammuttiin? Ei, kyllä mä oon aika varma, että se oli X-ää, kun se tuntuu jotenkin paljon luotevammalta. Tai toki onhan siinä niitä, että voi vaihtaa sen control-skiimia, niin voi kyllä tässäkin. Nyt me kävellään samaan suuntaan sen tyypin kanssa tossa. Ajattelin mennä tähän nyt venaa hetkeksi. Jop. Tossa on vähän tommosta stereo-efekti tossa äänessä. Ette nähneet mitään. Fuck. Kumpikohan se nyt näistä korteista taas oli, mikä tähän menee?
testata. Noni, et kultakortti ei olisi käynyt. Ei hiipäs pois. Eikä osun. AR4 vaihtuu kupen jälkeen toisinpäin. Aivan. Elikkä tämä peli on ollut edellä aikaansa. Aika vaikka mitä täällä ylhäällä. This guy seems to have been an SP. He was attacked and killed. Niin joo, totta. Nyt vasta täysin, että tuossa oli raata. Mä katson noita sen niinku käsiä tossa, että siinä on vaan lattialla tai ihan random jotain poimittavia. It is labeled 12R01, okei. Okay. Siinä on vaunu 12, niin joo kyllä. Meillä on vähän liikaa sakkia makuuni. Mä kuitenkin tutkin sen alakerran ihan aikaa. Kyllä mä muistan, että tuonne kohta tultais, mutta että oliko mulla, että mun pitää tulla jonkun esineen kanssa siinä, niin tuli vähän semmonen olo, että mä haluun nyt alkaa vielä tappeleen noita vastaan. Olisi ehkä voinut mennä tota... Nothing here. Olisi voinut mennä tota... Tsekkaan tota ovea, että olisiko siitä päässyt menemään niinku livahtaen. Kautta tuksaa tänne asti. Ei tuu. Quack, quack. The bed is plain. This seems to be an NCO's room. Keikinä se sitten on. Ah, hän kun ei. Most. This is a washstand. Nothing here looks unusual. Ei vaan seison tähän. Katsotaan huomaaksi. Mä oon tosta lasiin läpi. Nope. Ei kuule ees noita ovea aakasyökkää. Get in! Plane on. Jaa, memoja. Kato just yhä kolme monolista, jossa on kaiken nimmari. Siinä sanotaan samaa, tai no, se sanoo X to activate it, joka on varmaan oudon tapa sanoa, että... Mä ees muistanut, että mä oon jonkun nimmarin laittanut ehkä kirjassa kolmoseen. Milloin tää on tapahtunut? Sergeant Major Critz, December 24th, Billy McGuire. As a result of drinking too much, I was late boarding the Blue Harvest on the 22nd. Also on the 24th, the departure day, I lost my bulletproof vest. I'm very sorry. I will make sure nothing like this happens again. No, oi pientä. Ja lisää NCO room. Tämmösen ihan hauska, kun tää kamera vähän niinku seuraa tota toista tyyppiä, jos mä oon paikalla. Kinemaattisia kamera-ajoja. Ette huomaa mitä. Fuck! Jopa tänne. Päässyt tästä pakkohojalla. Noniin, nyt minulla on aikaa lukea tämä memo. Car 10's connecting door is broken. This happened the night before departure. There's an external hatch, but this makes it difficult to get into car 9. The car 5 cars are very concerned. Exactly what is going on in this train? Sergeant Hogarth. Niin kuin tämä oudon asia, mitä tässä junassa on tapahtunut. Sen lisäksi, että terroristit ovat hyökänneet, niin vaunu 10 ovi ei aukea. Todella paha paikka. Jännitystä kerrokseen. Mikäs astetta luksurimpi vessa täällä? This is a washstand. Nothing here looks unusual. Tossa muuten taitaa olla jotakin tossa seinämässä, jos mä vaan saisin lukastua. Warning.
No smoking. Don't use too much water. Don't break the lockers, Sergeant Major Kritz. Tärkeä tiedote. Sillä ei ollut mitään. Aha. What the fuck? Mistähän voi perseestä toinen tuli tänne yhtäkkiä? No hei, sieltä saatiin helaa. Ja kun kuikkasin kuitenkin sinne nurkan taaksekin, mistä mukaan oli hyökkäävinä, niin ei ollut äsken yhtään ketään siellä. This game's kinda scary. Water is still dripping. Someone seems to have just used it. Ville veikkasi, että se ehkä oli toi äskinen tyyppi. Joku digiexpo aikana nakki ja bumerangi. Tarvitsin digikselle majoitusta ja pyysin ihan vaan piruttaneessa, kun meikään nimareissa 30 esim. Mihelava. Mä mietin kanssa, että ei sanakaan munressa 3 kopiota ja olla, kun ei mulla niitä on mielestäni ylimääräisiä ollut, mutta tota, jossain tommossa, niinku digiexpo, jos se on ollut Helsingissä, niin jos on ollut 2012. Tai sit kun mä aloin sen pari kertaa Lantrekeella, mä en tiedä, onko se jompikumpi niistä kerroista sitten ollut. Kato, tylyä. Täällä ei ole tallennusmahdollisuutta tässä vessassa. What? Ja tää on taas vailla jotain korttia. Nyt tuli vähän semmonen olo, että pitääks mun nyt kuitenkin mennä sinne ylös mutka tekee. Periaatteessa vois myös hiilata tässä kohtaa, kun mulla nyt niitä alkaa olla. Oliks mulla 4 niitä? Anteeksi, 5. No, ehkä mä en tiedä paljon toi hiilaa, mutta että mä veikkaan, että ehkä puolet, niin siihen nähdä ehkä ihan passelisti oli helaa mennyt, että uskaltaa käyttää yhä. Ja kun niitä nyt on vielä jäljelläkin. Ja niitä varmasti tulee tässä vielä, mutta että olis mulla muuta oli ammuksia. Onhan noitakin, joo. Mitä vaan menee nyt taas tullut ylhäällä sitä. Hiippailu junassa kuulostaa kyllä aika vaikeutta, yksi saakeli putki. Mä vuostelisin, että tää on vähän näitä, mitä on, mistä tätä sillä aikana kritisoitin kanssa tätä peliä, että tää ehkä miljoona ei ole nyt mikään kaikkein mielenkiintoisi. Just sen takia, että tää on niin putkimainen mesta. Läsin. No ammu se sitten sieltä vitun kaukaa eka. Se, miten tämä missasi joka ikisen osuman muhun, niin en tiedä, mutta tää nyt tietenkin taas ihan vitun tyhmältä tää tilanne. Joo, alright. Sinne meni ainakin 2 ammusta hukkaa. Ei se haittaa. Kai ihan liikaa. Mä vaan naartti toi tilanne tässä. This seems to display the security situation. Niin kuin, voi vittu. Missä Splinter Cell Chaos Theory? Jännä, että kukaan ei vielä tätä peliä nyt verrannut Splinter Celliin. Silleen liikaa. Vaikka Chaos Theory, mä olettaisin, että se niinku siis, siihen oli viittaus just, että siinä ollaan junassa kanssa. Mutta että kun Vampireania pelattiin just ennen tätä, niin se oli kyllä niin semmonen Splinter Cell-kopio kuin olla, vaan kai tällä on jopa aavistuksen verran enemmän omaa identiteettiä, ehkä se on sit se, ettei oo liikaa verrattavissa. This is some sort of computer. There is a slot for inserting a disk. Small communication terminal. Ei oo diskiä mulla vielä, mutta kyllä mä se semmonen saa. Ja kun mä mietin, että eihän se nyt vaan oo toi disk nyt se syy, minkä takia mä en nyt tästä pääse. Mikäs tässä? Joku memo varma, joo. December 24th. Depart St. Petersburg. December 29 at 25. Minsk. Visit Nuclear Medicine Center. December 26th. Warsaw. Visit Orphanage. December 27th. Berlin. Speech at Remains of Berlin Wall. December 28th. Leipzig. Music performance at St. Thomas Church. December 29th. Frankfurt. Time off. Visit Castle with family. December 30th. Geneva. Visit the Euro Electronic Commodity Exchange. December 31st, Zurich. Talks at the UN Center. January 1st, Paris. Homecoming reception. No, se sketsulle meni ainakin ihan vitulle, voidaan kyllä sanoa. Ja suorittaa tässä kohtaa. Mikään muu noista ei ottanut toteutuakaan, kun että ollaan lähdetty Pietarista. Ja mut siinäkin on muuten memo tuolla puolella. Odotas, kun minä helvetin hitaasti kävelen siihen. Tämä vaan tuntuu Metakirjan supofilterin risteytykseltä. Vai ressa ja supofilteri? No, kun mä itse sanon, että ressa ja Metakirja. No, ehkä se supofilterikin tähän voisi heittää kyllä. Että vähän tämmönen kasikin. From the Intel Counter Terrorist Organization.
The following terrorists have all been active in recent years. Be on the lookout for them. Andrei Mihalkov. Shot an army officer in 98 in hiding in southern Europe. NB. Holds Russian and British passports. Ibrahim Hashim. In 1999, attempted to kidnap a Russian engineer. NB. Wanted by the CIA. Boris Zhukovsky. Tämä meidän vihollinen tästä pelistä. Active in supplying arms to insurgents in southern Europe and the Middle East. NB. Former KGB agent. Oliks Puutti vielä hallinnassa missään muuta tässä kohtaa, kun tää peli on tullut ulos? Se on niinku justiinsa about, jos ei nyt oo ollut, niin tuloillaan valtaan. Entinen KGB-agentti, saatana. Kertooko tämä peli Puuttinista kenties? Kane Wozniak. Has twice penetrated the N-American strategic defense system. NB. In exile in Cuba. Hiroki Kusaka. 1989. Bombed Hong Kong Art Gallery and Bank. NB. Artificial hand / eye. Nikita Andropov. 1997 Minsk Airport Massacre. 1999 Weapon Smuggling. NB. Ex-Ukrainian Army. Vincent Rossa. Since 1997, over 23 months, he has killed a total of 264 people hiding in Europe. Pikkasen on muuten pistänyt porukkaa palaseksi. Näin niinku Breivikkiin verrattunakin, niin sekin kalpenee vähän jo tolle. Että helvettiäkö me nyt tätä Borista nyt jahdataan tässä vitut jostain Ranskan ambassadorista. Meillä on isompiakin rikollisia kiinni otettavana. Onks sää disketti? Yes. Entenkin vähän arvelin, että tässä ei varmaan kauhean kaukaa tarvitse lähteä mettästelemään asioita. Että päästään etenemään. There are instruments, integrated computer. This is the train's integrated computer. No hyvä. Vähän köntystelee hitaasti tossa. Elikkä sä olit nyt sitä diskiä vaan. Jep. Koska Metal Gear on tehnyt juonen, jossa poliitikko on ajoneuvossa jumissa panttivankina, tosin Acidin kanssa se oli lentokoneessa ja Snake ei koskaan hiippaile siellä. Se pelaa vaan korttia, saatana. Ehti se presidentiksi ennen tän länsijulkkari, okei. Okay. Ensimmäiset presidentin kautta vuosina 2028, 30, joo. Mietin vaan, missä kohtaa 2000 vuotta. Plus, koska tää julkaisu on sitten ollut lännessä? Tarkalleen. Mä oon jotenkin aina miettinyt, että tää on niin kuin alkuvuoden 2000 peli. Enter room, oh fuck. No. Vittu, mä oon viisas. No, ei oo paniikko, että oh no, minkä salasanan mä tähän laitan. Niin, tää taitaa olla nytte asiana, että mä nimenomaan syötän nyt ton, mikä on kiinni. Ja se oli just se ovi tossa tän käytävän toisessa päässä. Noin, nyt päästään sinnekin. One of the doors seems to be open. Vain yksi näistä ovista vaikuttaa olevan auki. Mä en luulin, että ne kaikki kolme oli auki. Katsotaan, tuleeko vihollinen. Tyn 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 tyn. Ai ei, okei. Okay. Eikä takaakaan yllättänyt kukaan. There are bloodstains here. Näköjään. Fucking speed kills, rich cars. Like rich girls, white wine. Okei, okay, siellä tapahtui jotain. Eikö niin, nyt tulee se nainen tässä. Joka näkyy siinä alkuvideossa kanssa. Koreografiaa. Lieutenant Jack Morton of NATO, and who are you? Christina Weyborn, the French ambassador's agent. Are you with the special police? Is it supposed to be a job only for men? No, not at all. Good work. Where are they holding the ambassador's family? Mrs. Simon and their daughter Jane were taken to car number 13. I was kept here to be executed. You said car 13? The ambassador's in car 10. His secretary Mason is guarding him, but it's still not safe. Go up there and stay with them. All right. But I wish I had a radio to communicate with you. Here. Otin muuten vaan tämän uniformin pois tästä. Thanks. And good luck, Lieutenant Morton. Call me Jack. Okay. Jota on vähän jännätään, miten nämä välivideot on tehty tässä pelissä silleenkin, että kun tuossa oli se alkuvideo, oli ihan puhdasta CGI, että se oli tehty ihan niin kuin nähty vaivaa, tehty koneella.
Mutta sitten noi on useimmiten tommosia, että ne on tavallaan näillä in-game-modeleilla, mutta että ne on sitten esirendattuja kans, niin ne näyttää sitten vähän tolta. Periaatteessa tyylikkäitä, mutta periaatteessa vähän vitu vanhentuneen näköisiä kuitenkin. She got the heart in one shot. That woman, she sure got a good aim. Vähän silleen mitä esineitä. Paitsi, että näkyy tossa jotain. Umema. Report from Washington. Domestic strife and revolution is continuing around the world. There is an endless stream of refugees. Kuulostaa tutulta. As a solution, the US, Russia and the NATO countries have developed a high-speed transcontinental train called the Blue Harvest. It is designed for evacuating refugees quickly from battle areas, transporting medical supplies, etc. Vai niin? Tiedäköhän oikeesti? Paljastuu kuitenkin joku semmonen, mä en muista onks tässä joku semmonen twisti, mutta että tulee joku käänne vielä tässä kuitenkin, että paljastuu, että tää juna on suunniteltu aivan muita käyttötarkoituksia varten. Ja nyt se on mieltä, että tohon voidaan kortti lykätä, onkohan sillä väliä kumpi tänne laitetaan? No, en ihan varma, mutta kai mä menen tällä. Ja se sylkäsee se ulos ja on silleen, että hyö, jos ei se anna kirjoittaa tähän mitään. Hetken se kirjoitteli. Card rewriting seems to have finished. Mä en tiedä, miksi mulle tuo rewriting oli niin vaikea lukea. I doubt you'll want to use it again. Pelikin on silleen, että menee vähän eppäin. Et siellä varmaan haluat tätä uudestaan käyttää. Elikkä mennään, niin on nyt on, joo, kyllä. Ihan nyt ollaan Smolenskissa, että asiat etenee. Aina kun tulee kutskeena, niin voi pannua ja taata, että silloin on joku uusi mesta sitten tossa ohtikossa. Mä tykkään tästä, että aina kun tossa kävelee tuo vihollinen ohi, tai niin kun mä kävelen vihollista kohti, niin tää jotenkin kunnon sosiopaatti elkeuttaa, niin tää on tähtäyksen saman tien päälle. Se näyttää jotenkin hauskaa, kun tossa käytävällä kävelee, niin ohi osoittelee vaan aseella, mutta ei sitten tee mitään. Jos peli on tehty jo 99, niin ei ajan... No se on kyllä totta, että kehitys on ollut varmaan aikaisemmin. Aha, nyt meni taas 4. Tuo vähän vaihtelee toi määrä. Tuo taaksepäin kävely vähän tuon... Olen vain pieni Jack Morton sotilas. Oh, perkele, nyt tuli taas, että mä painan vahingossa sitä ampumisnappia. Yritin juosta. Mä haluaisin tallentaa myös tää peli pikkuhiljaa. Tässä on hetki kulunut sit viime kerrasta. Mä kokeillaanpa nyt sitä sinistä, kun otin ton rewrite. Ja ton kultakortin päällekin ois sen voinut tehdä, mutta mä oletan, että se on ihan sama kumman päällä sen tekee. Jospa näitä ei kumpaakaan nyt silleen tarvita. Kultakortti on vaikka tuo arvokkaampi, niin ei uskalla, kun tuo lähtee haaskaa sitä tommosen. Jälleen myytiin arvoa taivaissa. Ja vielä viisaa ammuksia. Mä varmaan jostain syystä stressaan tätä ammusten määrä ihan sillä, että mulla on jostain syystä semmonen muisto. Kato, vaihtuuko valtiovalla? Ei olla enää Venäjällä. Joo, ei ollaankin Valko-Venäjällä. Käytännössä sama asia, mutta ei kuitenkaan. Ja muistaakseni täällä nyt ei paljon muuta olekaan kuin tuo Minsk. Et se etenee sit tosta. Mut hieno, tulee näköjään tämmönen kutskenenkin erikseen sitten, kun tää lokaatio vaihtuu. There is a locker. Nothing here looks unusual. Anna mulle ammoa. Japanissa tää tuli alkupuolesta, mutta Euroopassa vasta syksyllä. Kesällä oli jenkki. Aivan. Meni tolle. He has been shot by a shotgun at close range. Onko tämä nyt jotain vihjailua siitä, että on haulikkojunkkareita paikalla? Okei, nyt ei alhaalla ketään. Ehkä uskallan se kato täältä ekaa. Mä haluan kato välttää, että ei tulisi vihulaisia. Eli sitten tossa nyt on joku. NCO's room. Okay. Kauhean kutsuva asento. No niin. Missä hän on? Olin vitsailemassa, että kauhean kutsuva tämä asento tässä, mutta että minä en ole sellaisia miehiä. Vaikka vähän kyyristyinkin kyllä, mutta totivaisin.
Dear Mom, I'll be home soon. It's only a short break and I intend to spend the whole time with you in Paris. I am intending to ask Julia to marry me. Tuli hyvällä hetkellä tuo ääni. Mä muistin, että tässä kuulee joku hassu ääni teosta tässä biisissä. Järkyttävää. Juliata on kosimassa. Tai kun on menossa. Niin, no kosimassa tossa kohta. How will she react? It's 6 months since I've seen her lovely eyes. Your son, Dan. Damn! Se ovi on avattu, anteeksi. Oletat, että ne ei nyt vielä tuu kimppuun ne viholliset tässä, mutta että alkavat ehkä pyöriä jossain kohtaa. NCO. Memo ainakin tässä. Yksi tyhjä viinipullo. Vanhakunnan Siisti Express. Kyllä, parvekkele. Päivi. Taas mennä sinne ilta. Aattelin ottaa peluseen. Mä en oo itekään pelannut tätä pitkää aikaa. Silleen kunnolla ainakaan. International Currency Guide. Extract. With the birth of the euro in 1999, EU integration took another step forward. EU. Kuulostaa jotenkin hassulta sanoa englanniksi. Optimism about integration has been weakened, however, by a major power not joining the euro and differences between member economies. As Eastern European nations join the Union, further integration of foreign affairs and the military will be necessary. It has been argued, however, that... Taas toi pitu ääni. Such integration could destroy the individual cultures of the nations involved. Halusin tätä aina pentorovaan koskaan saan. Sääli. Mä en ole ihan varma, mikä tän tavallaan yleinen mielipide on näin yleisesti. Ite on kyllä ihan fine tän pelin kanssa. Ihan kiva tää ollut aina pelata. Tykännyt katsoa tämmöisistä vähän ressatyylisistä peleistä kuitenkin aina. Niinku old school ressatyylinen tälleen esirendattuun kuvakulmiin. Toki eihän tää oo esirendattu, kun tässä seuraa tää kamera tälleen. Tää on niinku tälleen 3D-objekteista rakennettu. Et silleen yllättävänkin eläaikaiset tää. Mutta tota... Niinku tää tyyli on tämmöset fixed kamerat. Ehkä se on se oikeempi termi tässä. Niin on silleen maittanut. Musta on mun mielestä ihan viihdyttävä. On tässä silleen ihan järkevä tää tarinakin mun mielestä ja näin. Hassun näkö siinä kutskenettillä, että tässä näkee kyllä, että on aikansa tuote, mutta... Whatever. Keskinkertaisen arvostelun saanut tää peli. Niin mä vähän jotenkin muistelisin kans, että ei tää mikään nyt semmonen menesty. Tää on kyllä myynyt kyllä sen verran, että kyllä tästä platinajulkaisu on, että jotakin sekin kertoo, mutta että... Joo, ei tää mikään semmonen Metal Gear-tyyden hitti on ollut. Vaan tää nyt se huone, mitä mä mietin tossa aikaisemmin, että jos täällä on amme. Amme taitaa olla kyllä täynnä tällä kertaa vaan verta, ettei sen puolella. There is blood in the bathwater. Pull out the bad blood. No, ota se sitten, kun mä yritin kyllä jotain ruumiista tutkia tossa, mutta... Nyt halus tänne sitten, kun kato, tää on niin resinetiivili ja sitten tää pussille kyllä taas puolesta. Dead officer, he's facing towards the bath. Something has been dropped. Pick it up. Yes. Special key. This is a washstand. Nothing here looks on. Okei, no tossa se on sitä. Lii on vieläkään sitä peiliä tota. Pyyrttä. Mitä täällä vissiin sitten ketä on? Joku kävelee kyllä vähän väliä, mutta... Halutaanko me kokeilla uudestaan? This is password log. Enter correct numbers and the lock will open. Mä en muista, että onko se tääkään ovi. Jos mä vaan poistun tällä kertaa. Katsotaan, mitä se näyttää täällä oven takana. Siellä on vartija. Ja. Jos en mä muita ovia löydä sitten, niin sit mä menen tesmaan tohon sitä passua. Ehkä kuka ikinä tän nyt käppäläis on tässä. Ei mitään. Anteeksi.
Eipähän käppäile enää. Hyvät musaat tossa. Eikö tässä aika tavalla ollut backtracker? On tässä sitten loppupuolella, mutta että mä muistelisin, että kunhan tässä nyt on tää alue tutkittu, niin tänne ei palata enää sitten, kun sinne vaan on ysiin mennä. World conflicts extract. Since the end of the Cold War, the main threat to world peace has been tribal and religious conflicts. For example, between Christians and Muslims in Sudan. In Ukraine, there has been conflict between the Russians and the Ukrainians, and in Yugoslavia, between the Serbs and the Albanians. The cause of these conflicts can be traced back over many centuries. Vittu kiitos tiedosta, mä en tiedä, että mitä mä tällä tiedon otte. Kauhean tämmönen, tästä syystä maailmassa on riitoja. Tai ei se oikeastaan perustellut sitäkään tästä syystä, se vaan totesi vaan, että nämä yhteisöt täällä nyt niinku tappelee keskenään. There are books and maps here, nothing here looks useful. Älä niinku kerta kaikkiaan mekkään. There are materials about war, legal matters, etc. Blah blah blah, nothing useful. Entäs tuo tietokone tossa? Katsotaan tuo ihan promptin tuohon erikseen. Some sort of message has been left. The initial password for each room is the date the train depart. No niin, kato, tossa se sanoo sen suoraan. Once you are ready to enter a room, set its password and immediately report to the security squad. Elikkä jos niinku ton pistää vaan merkille, ja tosiaan alkuvideossakin jo sen näyttää se, että mikä päivä se on, kun se lähtee. Mutta tässä olisi yksi memo, missä on, ja muutenkin toi... No, muun muassa se ambassadorin aikataulukin kertoo sen, että mikä päivä tää on lähtenyt liikkeelle, niin tosiaan testataanpas nyt, jos mä pistän tähän, elikkä jouluaattopäivän 2412. Joo, kyllä se menee tuohon. Sitten mä otan ja pieksen ton... pieksen. Ammun ton tyypin vaan nopeesti. Noin. Joo, ei mennä sinne oveen vielä. Tuossa on sitä paitsi on kattovina, joku kortti taas. Seems to be a senior officer's desk. No, okei, ei ollutkaan. Toi näyttää tuo keltainen, niin kuin sen ehkä saisi poimittua siitä. Mut niin, mä lapsuudesta muistan vaan... Kun mun kaveri joskus aikanaan tosi nuorena, mä oon varmaan ollut yli ala-asteikäinen, että joku 5- tai 6-luokkalainen, niin kaverilla oli tää peli ottaen sen kaveriltaan lainassa, ja se oli jumissa nimenomaan, kun se ei ymmärtänyt tätä, että millä passulla tosta pääsee eteenpäin tohon oveen, kun laittaa ton aloituksen, kun se ei sen verran englantia sanonut, eikä sillä välttämättä olisi osannut, niin se oli jumissa tässä pelissä, mutta kun mä muistan jostain vanhasta pelilehestä, olisiko ollut tuli peliasema tai joku vastaava, että siinä oli joku niin kuin jossain semmoisella apusivulla kertonut, niin kun, että vinkkejä annettu, että miten pelissä pääsee eteenpäin, niin siellä oli mainittu se, että laita siihen jouluaatto niin passuksi, että 2412, niin mä kerron sen kaverille, tai se kaveri pelasi sitä peliä ja oli silleen, niin kun, että mä en kyllä tiedä yhtään, miten tässä pääsee eteenpäin, ja mulla oli vaan se tieto siitä pelileheistä, ja vitsillä heitin sieltä, kokeilla laittaa siihen 2412, että en edes perustellut sitä mitenkään. Ja sitten kun se passo toimi, niin se piti mua tyyliin näin vitun jumalana sun, että mistä sä tiesit toi, voi vitsi, sä oot hyvä kyllä, mutta niin kun, mä vaan arvosin se. Ja sille en edes perustellut sitä mitenkään taas sillekään. Mua naarittaa se sitä syystä, kun mä ajattelen asiana, että on niin tyypillinen semmonen lasten käytöstä. Ei kerro sille mistä se oikeesti sen tiedon saanut. Mä en tiedä, olisiko se nyt ihan noin hyvänä pitänyt mua sitten tyyliin. Jos ois saanut selville, että pelileistä mä sen vaan muistan lukeneeni. Anyway. Nuclear weapon reduction. Extract NPT. Nuclear weapon non-proliferation treaty. Jännä termi. Because this treaty discriminates against countries who have no nuclear weapons, extension for a limited period has been proposed, focusing on non-treaty countries. Start. Tactical arms reduction treaty. Russia and the US have agreed to reduce the number of nuclear warheads to 3,500 by the year 2007, but this seems unlikely due to the cost and lack of facilities. New thinking about the management of nuclear weapons is needed, and their rapid dismantling is hoped for.
no, katsoa vähän tätä nykytilannetta, niin mä veikkaan, että mä en tiedä, miten paljon noita on niin nykyään maailmassa, mutta tietenkin vähän semmoinen villi tunne, että enemmän kuin tuo 3500, että eiköhän se varustelu on vaan kiihtynyt tässä. Tää ei voi tutkia. Sitten katsotaan, että oliko tää nyt niin kuin mä arvelin. Joo, nyt tulee välivideota, kun me haetaan tuonne siviilit täältä. I'm Lieutenant Jack Morton. I came to rescue you. Your husband from NATO. And a rescue team is coming. Ja kepulille iltaa. Aa, päivää. But my daughter... Joka ei oikeasti ole daughter, jos kuuntelee ääninäyttelijää. Jane. It's all right now, Jane. You can see your father very soon. Annas, kun mä tarraan sua naamasta tässä välissä vaan. You can run with your mother to the first floor, can't you? Uh-huh. All right, let's move. Nyt vittu vauhtia. Run straight to the first floor. Alkaa huutaan tuonne lapselle. Osaathan sä juosta. Joo. No niin, äkkiä sitten. Ois valehellu. Sitten ois tullut varmaan vähän pehmeämpää. Kato, mä edes pelaa tällä hetkellä. Hyvä, kun tää itse pelaa itteensä nyt tää peli tässä. Mietitkö se tapaattais tässä jostain syystä ne hahmot silleen yhtäkkiä. Plus, again, mä en oo vittu päässyt vieläkään tallentaa, niin se nyt vähän ahistaa. This is Jack. The hostages are safe and secured. What's the situation now? The rescue team is scheduled to arrive there in 5 minutes. They will meet with you at car 14. After confirming the safety of car 14, you will guide in the helicopters. Until completion of the rescue operation, you will be under the command of the rescue team commander. And who is he? First Lieutenant Anderson. Now get moving. Please just wait here. I'll be right back. Missä ne on edes tällä hetkellä, kun johonkin keskelle käytävää jättivät vaan noin, niin on vähän huono paikka. No vittu, kyllä, keskelle vitun käytävää. Ja Minskissä ollaan vielä. No nyt on toiminnallismusiikki, mutta pääsisikö mä tallentaa? Oh my lord, tässä joku ulkoa siihen. No en varmaan pääse kyllä tallentaa, mutta vähän vitutta jos mä kuolen. This message is from First Lieutenant Anderson of the rescue team. Enemies are on top of car 14, the rendezvous point. So we can't approach. Assistance requested. Jäämme kyllä takas. You must wipe out the enemy to save the others. Joo, mä näen. Ammusta mulla on, kun senkin puolesta vähän jänskättää tää tilanne. Ei kyllä niitä on tullut taas lisää. En muista kyllä poimiminen, mutta hyvä. Kuole. No käy. Ja vielä tulee. Tuleeko vielä? Ai nyt loppuu vähän. Varmaan joudun lataamaan aseen tässä. Kyllähän tässä semmonen mielikuva on tullut jo näitten ihan tosielämän sotienkin osalta, ettei noin venäläiset nyt tää fiksua porukkaa kyllä tunnu olevan tuolla sotatantereella, mutta tämä on vähän liikaa. Ja... Plus, okei, tästähän löytyy ammuksia. Mä myös näen, että tuollakin on vielä lisää niitä. Freeze! Ammuksia. Mä vaan käyn mettästä noita ammuksia tässä vaan talteen. Kyllä kiitos. Ota, mä latta. Noin, nyt on hyvä. Joo. This is Jack. You may proceed with the rescue operation. Roger. Suklaahelikopteri tuli hakemaan. I found his secretary unconscious in the VIP room.
Calm down, Christina. Stay right there by Mason. After we get the ambassador's wife and daughter out, I'll come over. Roger. But my husband? He'll catch up with you very soon. I promise you I'll rescue your father. So go ahead and wait for him. Papa gave me this when we got on the train. He said it was a good luck charm. Will you give it to him for me? I sure will. Passoit törmäsin internetin tämän pelin just eilen. Kansi kuva oli nähdä, mutta muuten ei mitään tietoa. Unexpected situation here. I need the rescue team back here right now. What happened? I don't know. I'm heading for the VIP room to find out. En tiedä. Mä sain tämmösen medaljon, joka on ihan helvetin siistin näköinen. No, nyt se on mulla. Ja semmoista väri, niin tolla oli joku käyttö sitten pelin loppupuolella. Käyttötarkoitus. Mä haluisin ton tosta, mutta saankohan näistä? Kun en nyt viittis puota kuolemaanikaan tässä nyt enää. Tuollakin on tuolla laatikon takana yksi tommonen, mutta sitä mä en kyllä lähde hakemaan. Okei, otti justis ihan liikaa. Enemmän se olisi päässyt kyllä tässä menemäänkin. Onko tää muuten NTSC vai onko se ainoa nimi, jonka Twitch tunnistaa? Sillä NTS-versiolla on eri nimi. Se oli joku covert jotakin. Covertops. Ei tää olla, mutta että ihan eri nimi kyllä, että tää Chase the Express on tää Eurooppa-nimi jostain syystä. Ei mitään hajot miksi. Okei, nyt on käyty täällä. Tänne ei tarvihan vissiin palata enää ikinä. Ai me ollaan vieläkin Minskissä. Niin, tästä taitaa olla nyt, että kun mä menen sinne katolle hilluun varmaan seuraavaksi jossain kohtaa. Pikkuhiljaa kohti niitä vaunuja. 9 pienemmät, niin siitä noin. Olihan täällä, mä mietin, että hyviä näkää voi olla tämä alue tässä. Kylmästi vaan kohti kävelee koko ajan. Niin, ja esimerkki taas muuten pelistä, missä pystyy hyvänä aika niinku kävelee ja ampuu samaan aikaan, kun jostain syystä ne on niin harvinaisia kyllä kans niinku tähän aikaan ollut. Miksi tässä nyt ees vielä mitään tallennusmestaa? Kun mä oon tietenkin niin sekas taas näistä, että missä vaunussa pystyy edes tallentamaan. 11 ne nyt ainakin. Taisi olla se keittiövaunu. Joo, tää oli tää, missä ei ollut tätä, niin olin sille hämmentynyt ja pettynyt. Hyvä. Ja tämmönen hieno action rooli tähän heti kohta, kun se kääntyy. Hyvä. Agentti on täällä. Oho, se meni kulman tappiraati. No, vittu, mä menen sitten tänne. Sitten ootellaan taas. Noin kyllä siistiä nuo kamerakäännökset tässä, kun seisoo paikallaan. Ovat jopa jokseenkin avuksi tässä. Noin, nyt mä pääsen tallentamaan. Pitkästä aikaa. Toki olisahan täällä voinut käydä mutkaa ennen kuin tonne lähti pelastamaan niitä siviilejä, mutta että en hoksannut. Mä hitaana kävin siinä kohtaa. Cover Ops Nuclear Dawn. Että onko tää se vai Chase Expert nyt oikeesti? Yksi nimi tuolla ilmeellä taisi olla Bader Meinhof. Se on vitu härtsevä, kun törmää johonkin asiaan yhtäkkiä, joka tuutista tulee se sama asia eteen. Mulla on tapahtunut enemmän niin kuin, jos jossain lehdessä on mainittu... eikö, enhän mä tossa nyt halua tehdä. Jos jossain lehdessä on vaikka mainittu joku termi, jonka mä kuulen ekaa kertaa, niin sen kanssa mulla tulee itselle noita herkimiä, että hämmentyy. Että se niinku, ekaa kertaa kuulet termistä, oot silleen, että ok, kiva tietää, hauskaa oppia tämmönen. Mut sit se alkaa puskee ihan joka paikasta, ja niinku tyyli viikon sisällä tulee niinku jostain 4 eri tilanteessa, niin se sama asia sitten vastaan, niin menee lähinnä hämille. Mutta mä käyn vessassa nopeasti tässä välissä. Ihan hetki vaan.
Ja takaisin. Tähän vettä kanssa. Sitten kohta kusettaa taas, mutta ei se mitään. Hetki aikaa tulisi toimeen tässä. Eli Minskissä ollaan. Kun mä aloin miettiä, että tää kohta muuttuu, no ei silleen hirveästi niin kuin monipuolisemmaksi sen osalta, että tota, kun, niin kuin sen lisäksi, että me ollaan tässä junassa koko ajan, että se tekee vähän putkimaisen tästä pelistä, eikä se haittaa sinänsä. Mutta tota, tähän asti on ollut mun mielestä siinäkin mielin vähän putkimaan, että ihan sama mitä mä oon tehnyt tässä, niin tässä ei ole niin kuin mikään vielä vaikuttanut siihen loppuratkaisuun millään muotoa, että tässä tulee muistaakseni kohta se ensimmäinen semmoinen, voisiko sanoa, että haarautuva piste. Hän yritti väijyä. Ja nyt otan pyssy. Jesusta ei jäänyt mitään. Selvä. Ja nyt mä en ole ihan sata varma, mihin mun piti mennä, mutta jos nyt jotain pitäisi ajatella, niin takas sinne, mistä noustaa sinne ylös, että siitä lähdetään eteen ja sieltä katon kautta sitten sitä vaunun numero 9 ja kohti, elikäs tänne. Musta, että se olisi ollut kyllä kymppi vaan, mutta eikö se olikin jo tässä. Katsotaan, onko tässä kettää vastassa vaan. No, viesti ääni kuuluu. Voisi kyllä olla, ettei mun pian vielä tänne edes tullut. Jännä, että se antaa kyllä mun mennä tuonne katolle. Nopeasti vaan puhelimen äänettömällä, niin ei häiriä. Voiko täällä on kymppi? Joo, totta. No testataan, voinko mä käyttää tota special keytä tähän luukkuun, kun tossa näyttää toi katto oleva, että siinäkin on toi tämä mestä. Hatchi täällä. It's locked. Onko kauaa? Ja door unlocked, elikkä päästiin uusiin mestoihin ja päästään vähän tutkiin taas kans. Kaikkia kivaa täältä löytyy, mutta vieläkin me ollaan Minskissä, että yllättävän pitkään se nyt täällä pitää meitä panttivankina. Jaha, siinä on medikitti heti, joka vastas. Tänään mä olin kattovina. Mutta kun mä koitan miettiä nyt tätä parvekkeen viestiä tossa, että joo siis tää Chase the Express on tää PAL-version nimi, jota mä nyt pelaan tässä. Mutta toi Cover Ops Nuclear Dawn, se on sen NTSC-versio, version nimi, mutta se on käytännössä siis sitä samaa peliä kyllä. Että tolle se menee. Et mä periaatteessa olisin voinut kyllä toki laittaa sen, hetkinen, niin tässä oli joku tämmönen. Ja saat tää vielä päälle kans. Et nää osat liikkuu, mutta eihän tässä nyt ollut joku helvetin semmonen minipeliikin vielä, että tossa pitää vielä elävänä päästä menemään. Sitten heti se Gigantic Motor, it drives the missile launcher. No tämähän meni nyt vähän jännäksi, eihän mä päässytkään tän pidemmälle täällä sitten. Perhana, oli väärässä. Tuo pitää vaikka aktivoida nyt jotenkin. Sen mä muistan, että nää pitää saada liikkumaan, no nousee sille ylös ja alas tossa noin parit vipuset. Joo, tätä yritin kysyä, kumpaa kun juuri sinä pelat tällä hetkellä, kyllä. Mä mietin vähän, että mikä tässä oli niin sekavaa, mutta sit mä aloin miettiä uudestaan, että niin, no totta, eihän se välttämättä itsestään selvää. Mut näin niinku lähtökohtaisesti mä pelaan aina noita PAL-versioita, kun näin mitä mä omistan ihan fyysisenä. Jonkun verran mulla kyllä emulaattoritavaraakin on tossa Pleikka Classicilla, mutta että ne on sitten lähinnä niitä pelejä, mitä ei niinku ees oo PAL-versiona, että vähän pakkokin melkein sitten emuloida, jos haluaa pelata, mutta on kyllä hetken koskenut siihen laitteeseen, että pitäisi varmaan joskus sitäkin striimailla. Tai edes nauhoitella itsekseen lämpimiksi jotakin pelailuja sieltä. No nyt mä oon kyllä vähän hämillä, että mihin mä sitten menen. Perhana.
Se sanoo kyllä, että johonkin piti tulla, mutta nyt mä en ole taas niin varmana, että pitäisikö mun kuitenkin vaan luntata nopeasti. Jostain. Mä en tyhmä ehkä silleen, nyt opasta kävät tsekkaamassa, mutta mä haluan vaan lähinnä tietää, että mihin mä menen nyt. Chase the Express. Walk through. No, cover tops nuclear run, se ottaa sitä, mutta ei sillä ole väliä. Kaiden walkthrough, katsotaas vaikka toi. Katsotaan, että onko tää jaottelu nyt millä mallilla tässä. Lead walkthrough on 9 kohdalla. Se on kontrollit, set. Tosta lähtee. Ai niin, tottakai, joo. Elikkä, joo. Pitää mennä sinne, missä ne ambassadori ja se sen kaveri oli aikaisemmin, että se nainen on varmaan siis siellä, tottakai. Näin se oli, että neuvoi, että se halusi mennä sinne, että niitten seuraksi. No onneksi siinä on lyhyt matka. Ja aloin miettiä, että ei tää olla vihollisia, jotka hirveästi tässä vastassa. Vähän juomaa naamari. Ja aperpsykoosille, niin mukavat illan jatkot vaan. Päivän jatkot, taas tulee tuo ilta vähän väkisin änkiä tänne mun puheisiin. Katsotaanpa, mikä se nyt on se ongelma täällä. The ambassador went to the bathroom. Then suddenly I heard him scream, and before I could get to him, I was surrounded by terrorists. And the ambassador? What happened to him? I don't know. Did you see what happened? No. All that happened before I got here. Which way did the terrorists go? I don't know. I was knocked out cold. No voi perkele, sinustahan oli paljon apua. Enemmän harmia vaan. No, katsotaas mitä sitten hölötätte. I'll treat him. You go on ahead. Ahead of where? I was with him, but... Vittu, tähän oli hyödyllinen. Ihan vaan varmistaakseni, että mä en lähde turhaan juoksentelen nyt tässä. Tääpä oot opas mieltä, mihin mä seuraavaksi menen. Ei, nyt mä tiedän. En edes kattonut opasta vielä siihen asti, eri tiettiä vaan sitä kohtaa tossa, että... Ja tossa luki aikaisemmin. Nyt mä käyn täällä, kato täällä... täällä. Akvaari, onko siis tuo ammeen luona. Tsekkaan sen peili. Nyt täällä lukee viesti. Muistuu nimittäin mieleen. 5. Whatever does this mean? Olisiko vaikka vaunu numero 5, saatana? Ai niin, pitäähän mun tänne tulla muuten takas sitten tämänkin takia jossain kohtaa peliä. Five-sided kävi, mutta joo, tohon menee varmaan hetki aikaa. Katsotaan, muuttuuko täällä mikään? You go on ahead. Lähinnä vaan sen puolesta vaan kiinnostaa. Mä nyt katon sitä opasta lisää tässä, mutta mitä mä teen, että mä saan sen helvetin generaattorin liikkeelle, vai oliko se vaan sitä varten, että mun pitää käydä tässä eka, ja nyt kun sinne menee, nyt se maagisesti sitten toimiikin niin kuin pitää tarkistaa.
Okei, nyt sen voimaa jo tossa, että pitäis mennä sinne ysivaunuun. No sit mä toivon vaan, että sit se homma toimii siellä niinku pitää. Se näyttää, että tässä tulee joku kuskinen kansi jo. Jack, we have a state of emergency. The terrorists have notified us that they are going to attack the neighboring countries with ATBMs to retaliate for our rescuing the ambassador's wife and daughter. You must prevent this attack. Do you know where the missiles are located? The missiles are on car 7, a missile launcher is on car 9, and the control room is in car 8. Did you find the ambassador? We're still searching. Very well, but you've got to move fast. Mm-hmm. Sitten pitää vauhtia jalkoihin. Kukaan ei sano ikinä kyllä tolle. Hämmentävästi lausuttu. Vauhtia jalkoihin. Hyvä toi yksittäinen kläpiääni, mikä tulee aina välillä tuossa biisissä. Kuuluu ton tsh. Joo, en mä kauhean kaukana ollut siitä, että miten tässä piti edetä. Mä otin yhden askeleen vähän liian pitkälle vaan tossa välissä. Sohellan täällä, missä sattuu taas vähän tikkaita. Tää juotava. Tämä selittää kyllä sitten tuon, että nyt varmaan toimii siinä junassa sitten ne vempeleetkin, kun vähän niin kuin launchi tapahtuu. Missile launch has occurred from car 9. We have confirmed it by satellite. We are preparing to intercept it. There are more missiles still on the train. Try to stop them from launching. Roger. Vielä vaan Minskissä. Helvetti soiko. Niin kato, tämmönen osio tässä. Pitää pelottavasti juosta siitä ohi tossa. En tiedä, tuskin se mikä instakuolema olisi tohon jää, mutta vähän semmonen tunne, että kyllä sitä ainakin vahinkoa ottais aika huolella. Ei vielä. Tämä menikin näin päin tossa. Seems to be broken, it looks like it can't be open. Niin no, tää on nyt just nyt sen oven toisella puolella. Mitä mietinkin tossa aikaisemmin. Ihanat neonin valot täällä. This is the missile status panel, nothing here looks unusual. Mun mielestä se, että on tommonen paneeli, niin on jo itsessä aika unusual, mutta jos sä oot sitä mieltä, että ei oo mitään outoa, niin sitten se on niin. The lid is fastened with screws. It looks like you could open it with a screwdriver. Pitääpä mielessä. Sen mä näin, että tässäkin oli joku esine, olisiko magazine. Kyllä vaan. Eiköhän noita ammuksiakin riittänee tässä. Ja ovea täällä, mutta okei. Tossa piti jotain tehdä jossain kohtaa, en muista. Mä mietin, että tässä tulee jotain semmosia War on Quote minipelejä kyllä sitten kanssa, että olisiko tossa ollut yksi niistä. Sitten kun tuo lidi otetaan, niin vielä piti tyyli jotain pomminpurkua harjoittaa tai jotakin. Ne saatto pystyä jopa kusemaan, että tulee insta game over. This is an alarm. If it goes off, they will find you in no time at all. Kuulosti vähän pelottavalta toikin. Onko täällä vessa? Eikö täällä oli joku äijä, eiks mun? Joo. Are you all right? I'm Sergeant Billy McGuire, a radio operator. Are there any other survivors? I'm not sure, but I'm afraid they were wiped out. En ole sheriff, se laulee. The terrorists are going to launch a missile. Is there any way to stop them?
that screwdriver. Noni. Take it with you. Open the panel on the missile. But if you press the button, the triggering device will be activated. 10 seconds later, it'll explode. It's very risky. I got it. Wait here for a while. I'll come back and get you later. Don't worry about me. I'm a real lucky guy. Just go and stop the missile. Otetaan ainakin driveri käyttöön tästä. Mitään memoahan tässä ei kyllä tullut vielä vastaan, että mä ymmärtäisin, että miten mä sen pommin puran. Tallennus se tarjoaa tässä kans kivasti. Joten miksi ei. Although, mä oon varmaan pikkuhiljaa kyllä pystyä luopumaan näistäkin esineistä täällä, että en usko, että special kiitäkään tarvitsee ihan hetkeä. Pystynkö mä sitten tekemään vielä mitään sille missilelle tossa tässä vaunussa, että pitäisikö mun kuitenkin tutkia muutenkin noita mestoja. Oliks tossa muuten... Onks Billy mitään uutta järkevää? I'm okay, listen to miss on Harry. Yeah. Oho. Kuvin se kuulostais vaan siltä, että mun pitäis käydä heti sen kimppuun, mutta mä oon aika varma, että mä en pysty tekemään vissiin hirveitä. Ainakaan tällä tiedolla. Vasta kun pommi on purettu, niin pääset jatkaan tutkimuksia. Locked. Tää ei oo, mutta katsotaan. There's a machine gun controller here. Power is disconnected. Sitten tääkin mesta oli vissi. Machine gun controller, pidetään mielessä. Ehkä saatamme tarvita sitä. Ja, no ei tässä sitten paljon vaihtoehtoa. Vihollista vastaan, vaan katsotaan. No ei näköjään. Ajattelin, että joku Tero koettaa tulla pysäyttää mut kohta. No katsotaanpa, mitäs mun alla on. There is a fuse cancellation switch. Activate timer. Sitten mä vaan juoksen helvettiin tänne. Okei. Okay. Oh, fuck me. They will find you. Mutta enhän minä edes painanut hälytystä. Olisikohan sille Billille pitänyt käydä sanoa jotain? I'm a lucky guy. Door seems to have been locked because an alarm has gone off. Oho. No, nää olis kyllä nyt siirrettynä tässä.
Mutta nyt mä aloin miettiä, että olisiko sinä kuitenkin pitänyt tehdä jotakin toisin tossa, että niinku pommi joo oli ihan ok tehdä noin, annas tuhota se raketti, mutta lähinnä se, että olisiko mun pitänyt painaa itse sitä hälytysnappia, että menee pois päältä. Olisiko sille Billille pitänyt käydä sanomassa jotakin kuitenkin, jos mä otan tallennuksesta varsin uusiksi. Nyt on onneksi tallennus siinä aika pian lähellä. Niin, tässä mä otan sille vaihtoehtoa vielä. The end. Exit ihan vaan, että mä haluun käydä lataamassa sen siis. Joku tää kysyy aika monta kertaa, että ootko varma? Olen. I think I know what I'm doing. Epäröittää nyt hieman toikin, että kun se kyselee nyt koko ajan multa noita. Mutta äkkiä häntä testaa. Ne tuli hieno trade-offi äsken kanssa yhden vihollisen kanssa, kun ammuttiin toisiamme sinne yhtä aikaa. Kunnon Smash Bros. Meiningit. Perhana mä käännän koko ajan ohi. Noin. Siit sitten. Fuse cancellation sen switch. Ota vähän tossa värkkiä vaan. Mulla oli tommonen pussin perse tossa, niin jätää sen tässä samalla. Noin. Nyt on kaikki pussista pois. Activate timer, kyllä. Mä vaan äskenkin säikähin tätä, kun mä tulin tästä vaunusta ulos, niin tuo räjähys tapahtuu välittömästi tosta, niin tietenkin huvittaa kans. No, äkki täältä on tukkanut muita. They will find you. Billy, meidän on lähdettävä. Seems to be fainting. Mä en vissiin tehdä sillä sit muulle. Eli kyllä mä sen tein ihan oikein äskenkin. Mutta nyt mulla on mielenrauha sen suhteen, että en tehnyt silleen väärin, että olisi loppuratkaisu, vaan sen takia kussa. Tässä tuu meillä muita juttuja, missä se usein ehkä vähän. Oho! Helvetti! Suutun tolle laatikolle ja niin paljon, että ammun sitäkin. Containers are stacked up. Kiitos. Tiedosta. Hökkiä pakoon. Harmi, kun mä en nyt näe kyllä yhtään mitään. No, vähän sokkona. Nyt on niin hyvä syy käyttää tätä helaa kuin tossa. Kato, kyllä se täyteen ihan pistää. Eli ei sitä kannata kyllä puoliväliltäkään käyttää vielä. Mä näen, että tää pystyy työntää selkeästi, mutta pitääkö se työntää niinku tältä puolen? Vaikka noin. Jäiköhän siltä yhdeltä mittaa tohon. Heittäis tuolla. Minä haluan ammaa. Ovi vuotaa verta.
Ja meni vielä tylysti kiinnikin siitä sen kohdalla. Nothing here looks unusual, kun totakin piti kommentoida tolle. Aa, tää on korttia vaan. Sitten mä tarvitsen kuitenkin taas jonkun rewrite-paskan tässä, että pitää korttiin pistää vähän uutta dataa. Ja Serfixille päiviä. Muistan, kun pelasin tän aikoinaan, niin tuli useasti pelattua läpi, sit kun ohti jonkun pikku asia, mikä vaikuttaa loppuun, niin voi rähmää. Aha, kato. Hän ei ole huomannut meitä. Tämä näytti hauskalta. Vaikka sillä oli sellainen, vähän semmonen puolittainen kulma tossa äsken, kun se kääntyi meitä kohti siltä, mutta vähän silleen, ja sitten se oli sitten silleen kunnolla ohilla. Katsotaan toi tismalleen samalla näin huone kuin sillä toisessa. Eiku, vaan onks tää se toinen? Eikä oo. Vai onko? Ei, mä hevelin nimenomaan toiselta suunnalta. Ottatte kyllä onneksi paskoja ampumaan sen mä sinne. There's a row of radar equipment. Ota, eläin huomioon. Ja joo, mä en niitä kriteereitä kyllä muista yhtään, mitkä vaikuttaa loppuun, mutta en mä anna se liikaa häiritä. Eikä niitä tarttumaan spoilimankaan alkaa. Vetätään tälle yhden kerran aikaa läpi, katsotaan, että onko tyytyväinen siihen loppuun. Jos en, niin pelaanko uudestaankin. Tää ei kyllä mikään pitkä peli mun mielestä on. Seems like you stopped the nuclear missile. Mama. Äiti on minusta nyt todella ylpeä. Tulee teksti. We have managed to avoid drowning. Anteeksi. There is a message from Rescue Team 2. Currently Rescue Team 2 is 500 meters behind the train. Enemy helicopters are in the air, above the train. We can't get any closer. Assistance requested. Use the machine gun in car 8 against the enemy choppers. Roger. No, minäpä teen. En itekään muista näitä ehkä muuta, mutta sen takia tätä on kyllä jännä ollut katsoa. Olen aina halunnut tehdä noin. Ja kiitokset myös Pollovista siihen samaan syssyyn. Mutta nyt minä haluan, että tämä haluaa, että me otetaan tää täältä kone haltuun. Switch off. Ah, fuck off. Joo, mä tiedän. Eihän tässä nyt olisi ollut virtsanappi, mutta ei näköjään. Ehkä se löytyy tuolta äskeisestä huoneesta. Toivottavasti. Voinen kuitenkaan täällä asti vielä käynyt. Ja memo. Oh! He received two direct hits to the heart. Keneltäköhän? Vihollinen! Hyvä, kun näki jo kulman takaa, että ihan joku juoksee kohti. Items, features. The Blue Harvest was designed as an armored train for local conflicts. Maximum speed, 400 km per hour. High output diesel engine. Automatic rail with switching system. Anti-aircraft missile launchers and two 40mm anti-aircraft guns. Armored car and helicopter. Missile guidance TVM system. Anti-electronic war ECM system. Advanced communications terminal linked to the military facilities of each nation. Taas tämmönen ihme flexaus memo vaan luettelee vaan, että meillä vaan tämmöstä. Mitäs nyt löytyy? Items, missile carried. Using the new TMD system, satellite support enabled ballistic missile interception. The system also makes ground-to-ground pinpoint attack possible. Missiles, new Patriot, max range 200 km, useful range 150 km. Maximum speed, Mach 3, note. By system switching anti-tactical ballistic missiles, ATBM. A teipu, tässä on vähän niinku A Day to Remember ja joku Bring Me the Horizonin noita lyhenteitä. Menee sekaisin tuossa. ATBM can be used as tactical attack missile. Okei, se olikin vaan siinä se. Onko tää näyttää niinku tää vois olla joku virtailhän paketto putos ammuksia kanssa. Ihan kiva, että tää peli droppaa noita ammuksena vähän randomisti tolle, että ei tää nyt oo kyllä ainakaan vaikuttanut siltä, että ois hirveen vähän ollut ammuksia, että joskus kun mä oon pelannut, niin musta tuntuu, että ne on loppunut keskenkin tässä. Radar information is displayed. Nothing here looks useful. Kerta kaikkiaan mikään ole hyödyllistä. Jännä, tällä ei nyt ollut mitään sitten kuitenkaan. Ei kerta kaikkiaan mitään. Eihän tossa se on. He was attacked and killed. Silläkään kyllä ei nyt yhtään mitään.
Ei näköjään. Olisiko tässä nyt joku virtailma? There is some sort of witch. Sound of a drive motor in the next room. Sitten me mennään varmaan tänne tykille. Täällä oli toinen näistä kanssa. Machine gun instructions. 4 attackia. Directional buttons move side slowly. Directional buttons plus X move sides rapidly. Onko mä ehkä haluaisin tallentaa, mutta tota mun... Niin, kun se oli sillä vitu ysivaunussa nyt. Mä ei sitä niin kauan, pakko se on kokeilla. Jaha, parana vissy. Vissyvesi. Onkohan sattuma, että minikanilla on nimenä Vulkan? Vittu, että oli hieno räjähdys. Joutuu Vulkan mittari vaan tää ylikuumenemista mittava juttu, että ei ole tarkoitus, että mä sitä tyhjäksi pistäisi. Sinne putoat sää. Oliks niitä vaan nää kaksi? Tuleeko vielä? Ää tuolla. Tulee niissä. Päälle putua, hyvä mies. Joo, sitten tulis vielä tää toinen. Tullahan se sieltä. Se mä kyllä sanon, että en mä kyllä tarvinnut sitä rapidia ollenkaan, kun tää liikkuu muutenkin niin helvetin. Hyvä toi akseli tossa. I think. Katsotaan, että loppuuks mulla on vaan aika keskeä sitten kuitenkin. Enemy helicopters are leaving. Okay. Olemme saapuneet Puolaan Lubliniin, ei Dubliniin kuitenkaan. Salaattipari annos on kepulilla. I am sure that by now you have a good idea about how fantastically powerful the weapon is that we have in our possession. What are your demands? First of all, there is the ransom for the ambassador. $10 billion as half of the full amount to be deposited in our designated bank without delay. Also, we need a cleared and secured rail line to the French border. Let no one, and I mean no one, come within a 10-kilometer radius of the train. We need some time to discuss this with the authorities. You must realize how impatient we are at present. Abort the rescue mission. All helicopters will return to base immediately. Obey my orders and you will be spared. I will contact you again. Get me Lieutenant Morton on the radio. You mean the Russian terrorist Boris Zugovsky? Yes, the infamous former KGB agent who was worse than any other assassin. And another thing, the Russian military has advised us that he possesses several Soviet-made nuclear warheads.
We think those warheads are probably on the Blue Harvest train. Also, because of the trouble we had a while ago, the media got wise to it and began sniffing around. As long as there is the possibility that the terrorists are holding those warheads, we can't make any hasty moves. At any rate, finding the ambassador and securing his safety is a matter of the highest priority. Roger. Christina, what's your situation? I have disengaged the fire alarm system. Let's meet on the deck of Car 9. Roger. You'll find a wounded soldier in one of the rooms on your way. Look after him. Yes, by the way, look after him. Tosi nopeasti, ennen kuin katketa kohtaus tästä. Oh. No, nyt on taas vähän rauhallisempaa. Mä mietinkin sitä, että kun, jos mulla joku muistikuva nyt tässä on, niin tota... liittyen just siihen Billy, että kun siis mun mielestä yksi niistä asioista, mikä vaikuttaa tähän pelin loppuun, on se, että saat sä pelastettua sitä vai et. Ja kun sille pitää tehdä joku operaatio kai kans jossain kohtaa. Sä etten tiedä missä vaiheessa. Okei, puhelua. Hukka. I've helped the injured soldier, but he's very weak. Let's meet up on the deck of the car 9. Pääsenkään mä sinne. Se voi olla vähän paskana se paikka muun muassa. Ja haluaisin myös tallentaa tän pelin niin kuin tässä kohtaa taas. Vaihteeksi tässä nyt tapahtunut silleen... suht monta asiaa, ettei halus ottaa ainakaan steppejä nyt uusiksi sen takia. Mutta toisaalta... tallennusmesta on nimenomaan nyt siellä vaunu ysissä, että jospa se nyt antais mun käydä, tekee sen tallennuksen ihan aikaa. Ennen kuin se pakottaa mitään... turhia tässä heti ensimmäisenä. Katota. He's losing a lot of blood. Isn't there a medical area on this train? Yes, there is. It's in car 6. Car number 5. I'll go first and check if it's safe. Take care of him. I was so shook up I forgot all about this. A terrorist dropped it when I was attacked in the VIP room. Ah, pinkki luottokortti. Sillä voi tehdä vähän fantsuja ostoksia. Okei, okay, ihan vaan punainen. Ai, mulla on vieläkin tuo screwdriver. Ihan ekaksi. Aha, te haluatte hengata sinne käytävällä ihan välttämättä, okei. Okay. Täällähän olisi kyllä tääkin huone, että tännekin mahtuu, mutta kiva, että teette tilaa, niin mä voin katoa... mitä tää musiikki on? Pum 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 pum. Kuuluu tommonen ihme rummuttelu. Voi jättää vaikka sut tohon. Mä en oo ihan varma, että oliks tässä pelissä hirveesti tämmösiä tilanteita, että vanhoja esineitä tarvitsisi alkaa käyttää nää. Tähän tallennus. Pum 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 pum. I'll guard here. The infirmary is in car 6. Anteeks, mä vahingossa juttelin tonne. 5-5, car 5. En tiedä mitä punkkia sä sinä huutelet nyt, mutta okei, nyt on taas kiva tutkia taas vähän menemään, kun... ei tarvitse ressata sitä, että jos joku menee vitulleen, niin ainakin pääsee sitten lataamaan tallennusta tossa. Tuo pitää tin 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 tin. Tuo tietenkin tuo rumpu huvittanut mua. Tin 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 tin. On näitä laatikoita. Niin, mä en haluaisi nyt alkaa ampumaan niitä välttämättä, että sillä tuhoisi noita, mutta... jos niitä hajotettua saisi, niin voisi tesmata. Mä nyt kuulun vaan tuo hassu ääni tossa. Ja joku perkele siirtänyt tämän laatikon taas tähän tielle. Elikkä jos nyt mennään tänne... onko tässä vihollista taas? Ei ole. Mutta oletan, että tähän menee sitten se kortti taas. Miten kätevää, että tuolla assistentilla oli tämä kortti hallussa. En muista liittyykö siihen joku, että se olisi vähän tota, mukana kans näissä kahutseissa, mutta... jotain epäluottavaa hänessä kyllä on. Edelleen Lublins. Jännet ei tässä nyt tullut mitään, niin kun tähän Puolaan saavuttiin, niin uutta tommoista animationia. Semmosta, mikä tuli, kun lähdettiin sieltä Venäjältä Valko-Venäjälle, että tuli se junakutsken. Jos voin odottaa tähän samanlaista. Ground robot, wide angle surveillance, limped robot.
low field of vision surveillance. Humans detected by sound, infrared and temperature. Unregistered people recognized. Zooms in and out. Aivan, tässä tulee nyt tämmösiäkin vihollisia. Mä en muistanut näitä muuta yhtä. Täytyy myöntää, että ehkä niinku tästä pelistä parhaiten muisti just iso tohon, niinku, tohon asti kaikkein selkeimmin, kun tultiin siihen ysivaunuun siinä aluksi ja sitten näin. Mutta tää on nyt vähän semmoista territoria, että ei tullut varmaan niin paljon pelattua. Katsotaan, kyky robottia. Piiloon! Pyhymä äijä. No, se voitti kivasti helatakin kivillä. Aini monohin lukee tuon salaattiviestin. Tykästynyt tuohon siratsa vastaan, niin lappaan boksin täyteen sitä ja kanaa. Hyvä settiä maksaa helvetisti. Okei, toi maksaa helvetisti myi minulle täysin tämä. Ei vaan tota... Miksei? Kuulostaa sille ihan hyvältä kans. Jaha, tuleeko selän takaa? Jaha. Ei ollutkaan niin nopea toi käännös, mutta se johtui ihan vaan siitä, että tota, yritin panna sitä liian aikaisen, niin se ei ollut antanut mulle inputteja vielä takaisin tää peli. Tota, ladataas aseet tässä välissä. Silleen yllättävän pitkähän tässäkin on tarkoitettu, että pistolin kanssa menevät, ei ole silleen uusia aseitakaan kyllä kauhemmin tullut tässä vastaan vielä. Mä tykkään tosta äänestä kylläkään, että lattialla jotain. Mitä sanoit? This is the missile store. A missile has already been launched. Kyllä. Näyttää kyllä tämäkin ottaa magazineilta vaan. Tällä kun tuntuu, että ei tarvitse mitään hankintoja, niin samaa laittaa ruokaa. Mulla on ollut vähän tota samaa ja ehkä vähän turhan paljon niinku tota Udraa osalta, että ehkä sieltä tulee tilattua vähän liian usein, mutta oli mulla tossa joku kuukausi sille, että mä en tainnut tehdä sieltä juuri yhtään tilausta, mutta että no, voltti erikseen. Siinä on vaan se erä, että kun mulla on toi e-passi työn puolesta, niin saa lounaat tilattua sillä sitten, niin toki ne osalta vähintään kyllä palkasta, mutta ei se haittaa, mutta että mä oon niinku lounaat ottanut ja ostanut sitten, mutta että sillä mä käytän vaan volttia, että mä teen sitä kautta ne työpaikan tilaukset sitten. Uudraan sitten, jos itekseen jotakin. This is the missile store. Ei, missile has already been... Kyllä se sama teksti. Hey, diddly day. Näinkään teatterin ja mä ihan likitisti luulin pitkään, että se laulaa siinä, että näin käymme ahteriin, vaikka eihän siinä ole mitään järkeä, että silleen minä sitä laulan. Meinaatko, että mä mukaan katoille kiipeille kohta uudestaan? Ainakin tänne kutosvaunun pääsee suoriutta, etteipä sen puolelle. Joo, on mä sitä... Oho, nyt on pimeetä. On mä silleen... Power seems to be switched off. No kato, huomasin itse just sama asia, ennen kuin pelineuvo siitä. Tähän kutti mä nyt olin sanomassa, että teki jotakin tohon Foodera-tilailuun, että onhan se siis... kalliimpaa jossain määrin, kun tarvii tollaista annoksia. Toki Fooderalla on ihan kiva se, että tulee se aire-arkku-diili välillä, että se ehdottaa jotain semmosia paikkoja, mistä on aikaisemmin tilannut, niin... tai pitkä aikaa tilannut, niin sit saa vähän halvemmalla jotain annoksia sieltä. Sitä kautta aika paljon tulee joskus osteltua, mutta jos ottaa sitten vaikka jotain tairuokaakin, niin en tiedä, onko se nyt mitenkään huono vaihtoehto sille, että ei se nyt varsinaisesti sille liian epäterveellistäkään ole, että tapa ainakin sitten ihan hyvin valmistettua safkaan, kun ainakin tässä Tampereella noita haimeista on ollut ihan laadukkaita omasta mielestäni. This seems to be a surveillance system. Nothing unusual. On täällä joku. Et varmaan nähnyt mua. Mutta ajattelin muutenkin, että kun mä käyn tuolla ylhäällä mutkaan ekaan, niin nollataan tilanne. Volt on paha kyllä, kun tulee kissan hiekatkin on vielä vähän turhaan. Okei, no siellä mä en ole vielä taipunut tohon, että mä oon noita ostoksia tehnyt niinkään, että ehkä joku päivä kokeile sitäkin puolta. Uudella marketista mä välillä ostan jotain juotavaa, jos ei ole muuten mitään, mutta että sielläkin pitää olla se minimitilassa jonkun päälle 15 euroa. Niin. Se on ehkä vähän liikaa välillä kyllä. Tätä sitä luokkaa. Eli jopa 20. Okei, täällä ei ollut tänne kummempia.
Sosiopaatti Jack Morgan. What? Sitä toista ei jäi sitten vissiin kiinnostanut. No ei, se ei mukaan huomannut mitään. Niinku, näet nyt vasta. That was kinda funny tää. Niinku, jotenkin tää tekoäly on vähän hienosti tehty tämmöseksi turhan mekaaniseksi välillä, että niillä tulee vähän tämmösiä outoja tilanteita. Ja niinku tossa olisi ollut nyt joku virtanappi. Breaker is down. Raise the lever. Okei, se olikin tossa. Mä siis katoin, kun tässä oli toi. Tähän mä edes pääsen näkään tutkiin tässä. No, voisin olettaa, että nyt ehkä aukeaa nämä ovetkin täällä. Paitsi, että se antaa vaan kurkkia tässä kohtaa. Ja pissakaasua sieltä paluu vaan. Siellä on jotain esineitä. Eikö ei annut matkalla kuin kahvoi vaan. Elikkä siellä joku tommonen tavarasäilön kaltainen. No, koska mä nyt oon tässä. Nothing here looks unusual. Mä halus välttää, että tota on vielä. Mä käyn eka katton täällä sen toisen lasioven, että pääsenkö mä siitä mihinkään. Tää on... Oh! Tuli vihollinen. En mä sua kyllä pakoa juossu, mutta... Tuus nyt tänne. Vähän lähemmäs. Mä voin nyt perkele. Olis mulla muuten ammuksia tällä hetkellä aseessa. Ois hän tuolla vielä pärjännyt. You fucker! Et sä saa mennä kyykkyyn, vain minä saan. No kun mä mietin sitä, voiko tätä tutkia näköjään pystyä. Ooo, oh, Mäsinkan Twin Magazine nyt. Mäsinkaninkin siis ehkä jossain kohtaa saan tässä lähiaikoina. Aika yllättävää. Just kun valitte, että kun ei oo aseita, ei oo, niin kerta kaikkiaan mitään, voi. Säkin jotain passua vaan, eikö tähän menee korttivalla, mutta... En lähde testaa sitä toista. Ja puhelu. Jack, what is it like there? I've made car 6 safe. Can you come here? I'm close now, but the enemy is following me. I'll try to get to the infirmary. Let's meet there. En mä vielä löytänyt sitä itsekin sitä infirmaria. Ovet on lukossa, lol. Kohta tulee taas. Rumpusoolo. Ehkä täällä se sitten on. Eikö tää näyttää jotain toimistolta? There are medical books, prescriptions and medicines. Anna korvaa. Okei, mä ajattelin, että se heittää taas, että nothing seems to be unusual here. This seems to be a medicine dispensary. Dispensary? Väärä sana kyllä. 22nd. The following five people volunteered for the treatment unit's blood transfusion, blood donation practice drill. John C. Dan, type A, RH+. Billy McGuire, type B, RH+. Rick Casey, type AB, RH+. Elikkä pidetäpä mielessä, se on type B, mitä tulee Billille. Joe Thomas, type O, RH+. Niin, plussa kans jo. Mike Grant, type O, RH-. Billy McGuire reported that he had been drinking the night before, so we are looking for another type B volunteer. Dr. Kimpel. Me joudutaan tekemään katon verensiirto sille, niin se tulee sitten toi tieto hyödyksi. Looks like an artificial blood generator. The blood bag has been removed. Ok. Joku tämmönen. Kuvio tässä oli. PAP, artificial blood, contains a range of blood antibodies and nutrients to treat a variety of patients. Accordingly, it is necessary to combine various blood ingredients to suit the patient's condition. Combining ingredients, anemia, add ingredient Y, light blood loss, add ingredient C, serious blood loss, serious injuries,
add ingredient C and D. As this is a trial run, the stores of drugs are at the minimum level. Please be aware of this if you have to use fab. Tääkin kuulostaa vähän pelottavasti sille, että tähän tullaan kohta ja kajotaan, mutta otas nyt. Stores of drugs are at the minimum level, please be aware. Okei. Okay. Mä luulen, että me tehdään toi Sirius Bloodloss ommeli. C ja D pitää lisätä. Koska meillä anemia on, mutta kun tuo vaikutti vähän vakavemmalta kuin vain light blood loss, niin sillä mietin. Brändi kutsui kyllä, niin käytyy kipasta kiespesulle. Jes, ei mitään. Kiva, kun poikkisit. Tuo on luettu. Tähän hätä ei nyt vielä muuta, mutta katsotaas tää huone sitten täällä. Noniin. His wound isn't too serious, and I managed to stop the bleeding. But he's already lost a lot of blood. He needs a transfusion as soon as possible. It's no use. I've checked all the medicine, and there's nothing there that'll help him. He's in critical condition. If only we could give him a transfusion. Kylläpä näyttää muuten pitkältä nyt tätä Morttu tuohon naiseen verrattuna, mutta sehän istuu siis tässä. We must carry out the transfusion immediately. There is a row of medical equipment. I'm no use at a time like this. No ei tolla asenteella. Infirmary. Nämä mä mietin vasta, että tarvitseeko mä nyt jotakin ennen, että mä saan. Type B, RH+. Sen minä kuule tiesin ja... Käydä sen koneen luona taas. Mä luulen, että mä tarvitsen sen bloodbagin jostakin eka. Tuskin nyt antaa muuten vaan tällä. Spin removed. Ei auta kuin tutkia. Katsotaan taas, onko uusia vihollisia tullut. Ei onneksi nää, mutta tänne pääsee. Täällä me ei olla vielä oltu. It is locked. Siinä se on! Paitsi, että on siinä jotain muutakin tossa oveessa heti välittömästi, mutta siitä mä en kuule näe, että mitä se on. Että älä nyt please sano, että se on oikeesti tossa. Mä vitsillä menisin heittää, kun toi first aid on tossa, että no siellä se bloodbag on, mutta... I didn't mean it! This locker is locked. This is a locker, it's locked. Mä halusin tuon keskimmäisen vielä tsekata, että olisiko noissa niinku ollut jotain eroja, mutta ei. Mitäs siellä heillä? Kuolleessa. Warnings on entry. Users of the laboratory must always press the air purifier button before entering the lab. Warnings on leaving. Always check that no drugs or toxic gases are leaking from experimental equipment before leaving the lab. Ja siellähän on vuotoa vaikka joku helvetisti. Tässä on varmaan vihjallisella alakerrassa, kun näkyy sieltä venttiilistä tulevasta paskaa. Convection vessel dispersion results using type reformed gas. Result 1. With artificial airflow from an electric fan in order of the direction of movement of the drain, rats A and B died. Rats A and B died, niin. After 5 seconds, rats C after 7 seconds and rats D and E after 9 seconds. Aha, semmosia eläinkokeita. Results 2. Rats entered coma at 2 seconds after gas suction. Breathing stopped 1 second later. Julma. These results are virtually the same as found in the simulation done the previous day. Dr. Hulst. Not my rats.
This seems to be a unit for experiments. This is the air purifier switch. Yes. Row of medicine arsenali tai row of medicine capsules here. No narkkilaitoshan tääkin vaan. Eihän täällä nyt mitään muuta, ei täällä mitään kokeita tehdä. No rotat olikin vaan ihmisiä. Siinä on jotakin. Onko se, voisiko se olla Suomen Robinson? Yes. Lotbacki löyty. Ton kanssa päästään kohta tekemään se sekoitus. There's a laboratory equipment here. Mä oon silleen verrattain luottavainen sen suhteen, että jos toi nyt on ainoa mitä me tarvitaan, että saadaan se siihen koneeseen laitettua, niin C ja D ja Type B, RH+. Ne kun kaksi asiaa muistaa, vaan mä oletan, että se kysyy noita, niin sieltä oikeanlainen mikstura saada tolle aikaiseksi. Katsotaan, tuleeko tässä vaan joku curveball vielä. Edelleen locked ot sinä. Tarvitsee kortin, mutta mä luulen, että mä saan sen kohta jostain ehkä. Ellei se mene sitten se sama kortti, millä mä tulin tossa aikaisemmin tänne junaa. Seiskavaunuun. Mitä yhteistä noilla, tai ehkä täytyy joku jollakin millä riiräytetä taas. Maybe perhaps. Katsotaas nyt. Täällä on niin piti varmaan equip passe siis täältä esine käyttää. Oh, ne on kaksi. Ei mä tarvitse kuin yhden vaan. Ehkä se on vaan sitä varten, että if you fuck up, voi vielä tehdä uudenkin. Eikö joo, kyllä. Please input blood type. B. Please input blood type. Se oli RH+. Ja sitten tähän se haluaa please input preparation. Ja minä ainakin olettaisin, jos se vähän hassu, jos se peli onkin sitä mieltä, että ei tää ole mikään vakava verenmenetys. Jos puhuttiin Fatal Conditionista kanssa aikaisemmin tossa. Generation of artificial blood complete. Prepared. Ei sillä, että tää nyt His blood pressure is coming up. Tekipä Edvardia. Can you talk? Sure. I told you I was lucky. And car number 5? What about car number 5? The terrorists, when they broke in, they made a mad dash toward car number 5. Anything else? I have no idea what this car key is for, but I found it in the passageway. Christina, Mr. Mason, wait here. I'll search the forward cars and try to find the ambassador. No, se oli onneksi aika helppoa. Mä en usko, että mä tarvitsen yhtä veripussia nyt tässä enempää. Tai toista korttia. Missäs täällä olikaan lähivaunu, missä oli toi itemboksikin. Ei tainnut olla tässä vaunussa. Mä haluaisin taas vaihteeksi tallentaa. Tässä on taas tapahtunut asioita yllättävän paljon. Kun Poznanissa ollaan nyt tällä hetkellä, sekin vaihtui tuo location. Hyvä, kun mä oikein innostun. Poznan! Mä katsotaan, oliks tässä tallennusta. Oh, heljää kyllä. Just parasta. Ei tarvitse taas ressata ihan liikaa. Eli jos minä nyt, mä pistän sutkin nyt hetkeksi emmaa. Tätä verta en tosiaan tarvitse, enkä sua. Meillä päällä vaan tälleen, että mä fiksaan sut noin. Sitten tallennetaan. Eli, no nyt kehtaa ton päälle tallentaa kanssa. Aika tälleen suoraviivaisesti. Olen aina halunnut tehdä noin. On tehty noin tallennuksen. Suomi on paras maa ykkönen. Kiitos followista. Yhtä suoraviivaisesti kuin tää pelikin on edennyt, mutta ette pystynyt pistämään niin kuin sen vanhimman päälle ihan, että ei ole sillä ollut tarvetta pitää noita tosi vanhoja tallennuksia tässä. Ja olen samaa mieltä, Suomi on paras maa. Monella skaalalla. Eikö niin?
Mä oon tähän pitää käyttää täältä se itemi. Vähän tälle old school ressatyyli. Ei paljon suoria kysele, että haluatko käyttää. Jep. No sitten, mitähän täältä löytyy? This is a locker, it's locked. Tuo on jotenkin niin hauska tämmönen kakofoninen lause. This is a locker, it's locked. Niin kuin lokki, lokki. Okei, okay. Hoetaan tuossa aika muutamankin otteeseen. Aha, täältä löytyy. Take the bulletproof vest. No, kyllä. Enpä tullut ajatelleeksi, että tämmönenkin päivitys tähän tullaan vielä saamaan. Sitten on kuitenkin joku tämmönen ansa, että sinä et ois saanut sitä ottaa. Se olisi kuulunut jollekin muulle. Take the infrared scope. I guess. Mä en oo kyllä nyt yhtään varma, että mitä varten. Senkin puolesta vähän mietittää, mutta okei, nyt mulla on sentään se tallennus taas tässä tosi sille. Just ennen tätä. Take the... No, not yet. Mut nyt tulee vähän semmonen olo, että tarvitseeks mä tätä kaikkea. Lisää pommeja. No keksis vielä, että mihin mä noita tarvitsen, niin katsotaan sen jälkeen sit tätäkin. Mä luulen, että mun oli vähän niinku tarkoitus tulla vaan tähän huoneeseen, että ihan näin niinku alustavasti. Jos noista ei saa mitään näköjään. This is a travel case. I guess this is a place to put VIP luggage. Sure. Ja voin sut avata, ei siinä mitään, mutta tota... Entäs sitten? It looks like you could get into that duct. Vaan lähinnä, että viekö tää mut vaan takaisin sinne ylös, kun sieltä ainakin sitä kaasua tuli aikaisemmin, mutta ei enää, niin mitä hyötyä tästä on. Aa, nyt mä oon tässä. Kato, täällä on se esine tässä lattialla. Eli mikä sinä oot? Aa, hän kun mä käsin. Se medipack tässä. Sure. Jaa, no muuten meni kaiken lisäksi niinku tänne nää. Ja siinä, että bulletproof vest, infrared scope. Not the right size for you. Not needed at present. Hmm. No, hitto. No, ei sen, mä tungen sinne mun itemiboksiin jossain kohtaa. Pitää vaan muistaa, että ne pommit on sitten olemassa vielä. Tyyttelittyy! Nyt mennään Puolasta johonkin. Olisiko vaikka Tsekkoslovakiaan tai... Okei, Saksa. Vähän väärä paikka oli. Mun mielestä tässä on noin reitit kyllä semmosiakin, että ne etenee tonne ainakin niinku Tsekkiinkin. Vähän epäilyttänyt, että olisiko se ollut sit se aina paras, mutta kun... En mä mielestäni tehnyt tässä mitään väärää silleen niinku... Se äijäkin pelastettiin ja näin. Aivan, tässä tulee boss fight nyt. Tämä ei ehkä ihan vielä, mutta... Toi on olevinaan sit jossain kohtaa bossi. Tulee vähän vaikeampia sotilaita. Tittiri! Mutta olisiko näitä näiltä saata sitten toi rynkki? Silloin oli kyllä kunnon hymy perseessä ilme tolla äijällä. Se on niinku oottanut tätä päivää varmaan koko elämänsä. Pääsee vähän ammuskelemaan Jack Mortonia. Be careful! Jaa, mua ammutaan vissiin takaakin päin. Kyllä. Nyt on aika ottaa vähän pattiin tämä sinun ammuskelus. Annakko ammuksia? No, käy mulle helpäkkikin. Helttakin.
taas. Perhana, kun sinä koko ajan kiusaamisen on sieltä takana. Be careful. Mut onks sulta jotain? Ei näyttäis. Mitenkin, että tota ei varmaan ampua kuulu. Mietuu mukka. Vähän jännästi mennään nyt kuin eri junaa tässä välissä sitten. Olen takaisin Freisinä ja pyyhet turpaanin kerran. Jes. Aha, mentiin jo Berliinistä Leipzigiin tässä välissä. Me edettiin se pari huonetta tässä. Mutta kyllä tässä bossifightti kyllä tulee. Harmittaa nyt, kun mulla on tää helvetin turha tää... Tää. Nää kaksi itemiä tässä nyt. En tarvitsisi niitä välttämättä ehkä. Tänäkin mulla on tässä näköjään tallennusboksia. Olisiko tässä semmonen temppu, että... No niinku, no ensinnäkin nää nyt menee helvettiin tästä. Että jos mä tallennan, käyn taas veskissä, mutta vähän himottaa jatkaa tätä vielä eteenpäin pidempäänkin, että vähän yli tuon 3 tuntia, mitä mä nyt suunnittelin alkuun. On tää sillä ollut kiva peli kyllä. Oikein koukuttava. Jännitystä ja actionia ja sen rataa. Mä teen tällä, mä tallennan eka. Nyt mä mietin, pitäisikö mä vaan pokkana tallentaa ton aikaisemman päälle niinku tähän. Mutta enks mä jollain Minski-tallennuksella toisaalta, mitä en. Mä varmaan tein sille, että mä tallennan tän päälle nyt, mutta tän jälkeen mä vien sitten uuden tähän sitten. Perään sitten. Riippaa, jos toi bossi menee hyvin. Mutta yksi asia ihan ennen kuin mä vielä sinne vessaan mennään, yhdistän noin tosta noin. Niin, hetki taas. Ja takaisin. Ihmettelemään, että mitäs kaikki, että ehkä mä tutkin eka tän huone, että mä mietin, kun toikin ovi kyllä aukee, mutta onko mulla sinne syytä mennä? Ja löytyy lähinnä vaan sokkeloaikaan. There are containers lined up. Nothing here looks unusual.
vanha virsi tämäkin. Aha. No, lohdullista sentään, että joku ampuu vielä huonommin kuin minä tässä pelissä. Toki näytti niin esineeltä, mutta ei, se on joku label. Äijältä ei putonnut mitään. Täällä ei oo mitään. Tääkin ovi etenis tässä. Tää nyt näyttää enemmän siltä, että tää vie meitä eteenpäin. Mä ehkä halunnut, ehkä, olisiko se pitänyt kuitenkin käydä tsekkaa se toinen ovi eka. Jos se bossi alkaa pitää pian tässä. Jep. Jännästi toikin. Ja mä teen vaikka tällen testin nyt tässä eka, että tappelen tätä vastaan normaalisti. Oho! Sä oot tota aikaisemmin kyllä vielä tehnyt. Nyt vähän villi. Joo, en mä muista, että se tolleen tulee pyörin kans tarvittaessa. Joo, oli villi huuto. Mä mietin, että eihän tää nyt oo tämmönen, että jos mä puomin tän esineen, niin tulee joku... Fucking self-destruction is activated. Joku tos lisääkin. Vai eikö mä vaan ottanut tota? Ei, sain mä siltä Crashburnkin. Sitten putos vielä lisää. Joku gold car key. Selvä. Tuli semmonen tunne, että se on varmaan tota varten se on kortti. No. Jävä mutka täälläkin vielä. Mä käyn ihan eka tsekkaan, että mitä se yksi ovi olisi tehnyt kanssa. Ei mulla näköjään vielä mitään hätää tässä on. Ja kun tossa on toi ovi kans, ehkä sitä sitten... Otan me ja käytän me. Jossain vaiheessa. Tuolla kortilla siis. En ärsytä tästäkin kulkeva sillä, että jos nyt tulee hirveästi vihollisia tässäkin, niin kuin just tolla. Sori, mulla ei nyt aikaa jutella sunkaan. Kuuluu vaan. Leipsikissä ollaan vielä. Eikö sitten kun me palataan sinne toiseen junaan, niin tuu sitten siihenkin. Kuulepa! Mitä vittua täällä tapahtuu? Resident Evil! Vähän vitu omituinen vihollinen oli tässä välissä. Pahoittelen kuorien ystäville. Ja mä en nyt selkeästikään näe sitä vähäkään, että mihin pitäisi ampua. Kamerakassuustu kääntyy. Mitä helvettiä ne? Pikabuu! Oh, meni ohi. Vittu, jos täällä ei oikeesti ole mitään järkevää, niin mä ehkä otan milloin vaikka lataan sen tallennuksen uudestaan ja jätän vaan tulematta tänne. Onko mä työtä tätä? Ihme muumio täällä. Niinku, mikä se sinä oot sitten?
Tot makaa siinä. Aha. No, vitsillä sanoin tonkin, niin vittu se oli oikeesti. Eihän mä nyt hyötynyt tästä niinku yhtään mitään. Onks tänne edes kiivetä? There are containers lined up. Nothing here looks unusual. No, musta tää koko vitu asetelma on aika unusual taas. Onks tän päälle kiivetä? Ei tietenkään. Tää kävi mikä? Joo, tää oli kyllä ihan helvetin turha mutka tämä kyllä täällä. Mut jännä, että tänne jotain koiravihollisiakin on piilotettu sitten kaiken keskelle. Oikeesti puntaroin, että haluuks mä oikeesti nyt näillä resursseilla jatkoa. Mä otanko mieluummin sen bossikin uudestaan vaan. Mun pitää taas tappaa se yksi tyyppi tossa matkalla kans. Se effortti siihen, että mennä... Tässä kun vaan menis sinne eteenpäin. Hetkinen, millähän helvetillä mä ammun tuolla crossbowilla, mistä mä saan nuoleen siihen. En tiedä. Fuck it. Tää tulee varmaan kirmeesti ampuu mua itteen jalkaan kyllä tää päätös, mutta on mulla niitä tallennuksia vanhempiakin sitten vielä olemassa. Pidetään ainakin toi, kun mä tulin tänne. Että tehdään taas suunnitelmaa muutos. En tallennakaan sen äsken päälle. Tää vaan ton äsken koetun tähän. Freeze! Okei, okay, joo! Sanoi hän. Ja annakko arvoa helaa. Ei, kiitos. Tota mä haluankin mieluummin. Oppis vielä ampuun tuolla aseella silleen järkevästi, niin sekin olisi ihan kiva. Aina vähän tämmöstä hakemista tossa alkoi, että missähän se on se meidän kohteemme. Eihän tässä ole muuten mitään. Ei varmastikaan, jos se tolleen kertoo. Siitä lähdetään sinne eteenpäin. Kiitos vähän omituinen tää bossifight-area tässä vaan, että tämmönen ahas käytävä ahtaamaksi tekee vaan näitten palvelujen takia, mutta et jännä, että se vihollinenkin kierteli näitten ympäri täältä tälleen. Kikkaali menemään. Mä ajattelin, että se olisi ollut vähän suoraviivaisempi sekin. En sen saa haittaa. Yllätyi vaan. Can't be open. Ei, tyyppä minä. Vai oliks mulla ees toista korttia? Niin, siis tämä, tätähän minun siis piti käyttää, tarkoitin. Hetki on mietitty. Vähän jännä, että annat mulle kortin, mutta ei pääse etenemään. Ei mä tätä halunnut. Already opened, kyllä. Joku tässä ei tarvitse erikseen panna tätä oven aukaisunappia muuten, että se kyllä aukee itsestään noin kaikki liukuovet. Periaatteessa on siisti, mutta sit se sotkee vähän tolleen omaa käytöstäni. Ei, tulikaan tässä muuten nyt joku taas tämmönen, että sinun on tehtävä äkkiä. This is a command from HQ. The Blue Harvest is now running at 8 km per hour. There is no time to lose. Match the speeds and get back here quickly. Entering with the loop with the reaction buttons increases your speed. Selvä. Täyttä häkää. No nyt lähtee aika hulluakin vauhtia, pikkuhiljaa tässä kasvaa tää vauhti. Anna mennä johonkin sataseen. Niin, että onkohan satanen liikaa, ei kai. No ei kai. Tai sitten taktiiks.
Come on. Miks se nyt menee tälleen yli koko ajan? Voidaan miettiä, että onks tää liikaa. Ei oo kyllä. Tear align tää jykenen, okei. Oli sitä mieltä, hyvä. Ja ensiksi tutkin kyllä tätä huonetta vähän, että... Kato, olisi jäänyt medikitti ottamatta, jos en olisi käynyt tsekkailemaan. Hyvä tälle. Meidän on pakko äkkiä paeta, juna räjähtää tai jotain. Ei kun minä kyllä tutkin eka tästä nää mestat. No niin, täällä oli tuotu tämmönen memoakin, että luetapas sekin tässä. Performance plan A. Mozart. Obtain percussion, then meet up with in the theater in Prague or Berlin. Transfer audience and exit ticket to percussion, then perform. Abandon percussion and perform on wind. Conductor. Voi conductor, otsia kyllä hassu. This door won't open while the train is moving. Gosh darn, mä olisin halunnut hypätä siitä. Noniin, vitsit sikseen. Täällä muuta näyttänyt olevan kuitenkaan. Millä helvetillä mä tämmösen? Aha, okei, tolleen vaan. Pikkunen linjaloikka. Se oli pitkä välivideo. Ja nyt olemme... missä? Ah, edelleen Saksassa, vaihtuvan kaupunki. Jännä. Ihan tällä reaaliajassahan tää juna on niinku 3 tunnin junamatka ollut tässä kohtaa allekin. Vaan 2,5 tuntia. Samassa ajassa niin matkustaa tylin Tampereelta ehkä Pohjois-Pohjanmaallekin. Videotkin vaihtuu kans kanssa ja sitten Saksa on vähän vihreämpää kuin jos menee tuolla jossain Venäjällä. Jack here. I've got back to the Blue Harvest safely. Thank God. Now save the ambassador and check for nuclear warheads. Puhuvat niistä karkeista. Mikäs juna tää on? 3. ja tossa 4. No, siinä on luukku vihreänä, niin sinne voi mennä vissi. Tiedätkö, mitä toi nyt naapuri taas myskää tuolla rappukäytävässä, kun se tuntuu, joko se pitää niin kuin omaa asuntonsa ovea auki, vai että kaikki asunnon äänet kuuluu sinne, tai sitten se vaan muuten vaan mölvii tuolla käytävällä. Tuo hyvä paikka hengalla, sanoisinko. Miks tää nyt syytä mulle näitä TNT-täkin ihan koko ajan? Nyt mä oon vähän mietitty, että oliks se nyt fiksu idea, että mä en ottanut niitä mukaan, niitä paria pommia sieltä aikaisemmin. Mä lasken nyt sen varaan, että... Täältä ehkä löytyy tallennushuone kohta kanssa. There's a row of batteries. Nothing here looks unusual. Ei kerta kaikkiaan mikään ole epäilyttävää tällä. Katsotaan, mitä antaa vaunu numero 4. Vitonenhan asui tuossa aika lähellä, mä veikkaan, että... Jaa. Tääkin on vailla jotain. Aukeeks täällä ovi? Aukee. Te mentiin jo vähän niinku eellekin siitä vitosvaunusta. Mä luulen vähän, että se vitosvaunu on sitten vähän niinku se... ...finaali vähän niinku tässä. Löytyy mutka. It's locked. Mä en tiedä, mikä tää on. Hissi vissi. Vai mennäkö vaan tätä ritilää tossa? Blue Harvest. Lockout. Sync. Aha, okei. Okay. Mä vaan painelin muuten vaan. Mitä, että haluuks mä mennä vaan välttämättä tänne vielä? Kun täällä... oli jotain.
Lähti ekaan kertaan muuten toi hemmetin Jack Morton tolla grafiikkatyylillä. Ai, nyt mä oon karvitosessa. Hieman kuumottava sydämentykytysmusiikki. Eikö tähän olisi pitänyt jotain häplätä menemään? Passua. Tuntuu, että tää ovi. Oi pojat, tähän varmaan tarvitsee se infra. Harmi, että mulla nyt justiinsa ei oo sitä täällä, mutta voisiko täällä jossain tallennushuone, että mä saisin sen arkun käyttöistä? Se tekisi nyt kyllä Edwardia. Katsit, mihin mä nyt menen tästä neloseen. Enpäs tullut ajatelleeksi taas, että missä mä äsken kävin. Mä oon kuutosessa, aivan. Enkäs täällä nyt meni kästä. Tuo äijä ei vissiin paljon liiku tosta. Se on ladattu täyteen. Tähän hemmettiä mä tällä käteen. Tai pikemminkin missä vaiheessa mä sillä tekisin. Joo. Mä en tiedä miksi tuohon piti tulla tommonen välivideo. Siinä se on. Tuijotellaan sitä sitten hetki. Oli meinaa hieman omituinen. Sanoit, että täällä oli kivasti boksia. Oon. Toisaalta periaatteessa olisi ihan kiva, että tähän kohtaan jättäis tämän pelailun. Mä varmaan tonkin voi heivata ja pikkuhiljaa hiiteä, mutta... Sinä. Mietin, että pitäisikö tääkin käydä tekemässä se, että mä haen nää... Pommit. Ja oliko se muuten toi käytävä, missä mä just äsken etelinkin menemään? Oliko se täällä kutosessa? Mun mielestä oli. Tarvitsenkohan mä tätäkään? Mennään sillä olettamuksella, että ei tarvitse. Ei pota vaikka nääkin kaikki helvettiin. Mä käytännössä tota nyt oikeesti tarvitse. En tallenna vielä, kun mä mietin, periaatteessa tässäkin olisi ihan hyvä kohta varmaan pistää tuo saattaa striimipoikki. Vaikka just sanoin, että vähän kiinnostaisi pelata, mutta... Joku jotenkin semmonen tunne, että ei ole kauhean pitkä peli. Et sit tän jälkeen, niin... Onks tässä hirveästi enää? Ja hakee ne kaksi pommia. Eikö ne oli tässä? Tai katsotaan, onks niitä kaksi? Saattaa olla, että on vaan tää yksi. Take the TNT. Ja jos tuu sen verta takas. Nothing here looks unusual. Ai nyt se alkaa tää mantra taas. No ei niitä vissi ollu kuin yksi vaan. Mä kuulostan kauhean pettyneeltä. Ai jaa. No mutta sitten oli vain yksi. Käydään sekin vaan viemässä tänne. Mua vaan nyt vähän huolestuttavaa se, että kun tota... Mulla on noin bulletproof questit kyllä nyt olemassa kans. Mä varmaan tarttisin, että mun pitäisi antaa ne tyyliin sille naiselle vissiin jossain kohtaa. Ei hirveesti tullut tilanteita vaan missä antaa sitä. Mä oon varmaan yksi niistä edellytyksistä, että tästä tota... Saa sen paremman lopun sitten. Laitan ton pyssyn kanssa tässä. Mä ajattelin, että jos mä käyn vielä sen infrapunahommelin tsekkaamassa tolla laseilla, niin katsotaan mihin se vie ja sitten jos tallentaa sen jälkeen. Kuitenkin tulee semmonen tilanne, että mä pääsen tänne takaisin. Tehdään varmoiksi vielä tähän myös tallennus toki. Mut sitten käyn kuitenkin kuikkaan sen. Jos se on nopeasti hoidettu, niin sit se on nopeasti hoidettu. Ei siinä mitään. Mä vaan tiedän, mihin se jatkaa siitä sitten. Leipzig. Ja tässäkin on näinkin nopeasti ollut toi tällä. No joo. Kyllä mun tarvitsee tonnekkaasti palata. Mä haluan ehkä pitää ton vaunun tallennuksen ihan vaan. Että jos tulee oikeasti ongelmia nyt ammusten kanssa pian, mä vähän epäilen enää, mutta... Ei voi tietää. Palaan ihan sinne vaan, että mä kestän. Siihenkin säästyy vaan niinku yksi lipas. Voiko se oikeasti olla siitä kiinni? Eteneminen. Jes, tässäkin voi vähän persillä tän animaation kautta. Tänne. Olihan mulla ne lasit, että otin vissiin molemmat.
Mä jotenkin tekasin ja ihan paranoidin nyt. Näin ja sitten. Liota oli hetkinen. Miten mä tulin äsken? No, tästä mä menin, sit se on se venttiili. Ei, mankin on nyt tässä. Okei. Okay. Mä tulin sieltä hatchin kautta vaan äsken, mutta tää, joo, nyt okei. Okay. Tähän. On kyllä ihan vitu hirveä kohta tälle. Tääkin vähän metakirja muistuttaa, mutta mä vissiin tota esinettä on lähtenyt tässä vähän niinku poimimaan tossa vai. Ota se. No nyt on ihan vitu hyvä tilanne. War and hook. Switch of some kind. No se näyttää vähän siltä, että nämä lähtenyt pois, mutta täällä on joku helvetin sähköovi siitä huolimatta. Ja pompa, eikö nyt mä tarvitsen sen helvetin aseen sitten, mutta tän voi. No, not needed at present. Otitko sä sen pois vai? No ei. No sillä edelleen. Ei se mitään. Tästä lähti helvettiin. Alright, no. Jotakin mun pitääpi tehdä vielä. Mikäs tässä muuten? Special devices here. Okei. Okay. Toki ihan, mulla nyt on tästä aika paljon, niinku tosta mä oon tullut. Joo, kyllä. Tää on tää ovi. Mä en oo tuolla ylhäälläkään käynyt vielä, en oo. No käyhän hyvääpä mutka sielläkin. Seikkailla. Tietää nyt ainakin mihin yhdistää tuo esine kyllä sitten, mutta että mitä mä sillä jousilla vaan teen, niin en oo vielä ihan varma. Nooni, siinä on niitä röpöttejä. Jeesus. Ei varmaan tulla sitten tänne ylös vielä ihan heti. Vähän kiinnostaa katsella, mitä se tekee se. Se kyllä ainakaan ampua osaa sitä. En tiedä. Ja nyt mä pohdin taas sen kahden ammuksen vuoksi, vaan että haluuks mä tota haaskata. Mä oon tässä vielä 80 luotia, että se on sille ihan fine. Mä kolme komandita ammun kuitenkin. Voisiko siinä olla niinkin hieno systeemi, että kun sillä on se sähköovi, että pitää tota ampua siihen se jousi jostain syystä, pitää se hyödyttää, ei. En jaksa uskoa, että näin olisi. Täällä on taas tää vihollinen Expo. Ei. Ei se este, etteikö tähän voisi tulla. Jos ne on yhdistä, mitä se sanoo siitä. It's damage. It's not useful as a weapon, but it could fire something.
Crossbow and hook. This doesn't look useful for attacking. It probably has some other uses. Pääni oikasi ton teksti itsekseen. Alright. Toisaalta ihan hyvä kohta ehkä tähän jättää tää jotenkin puolesta. Vähän jotain pohdittavaa heti sitten, kun tästä aloittaa, että mihinhän mä meen tän kanssa sitten. Niin, otetaan ja laitetaan tässä kohtaa. Sessiopurkkiin tuli se 3 tuntia taas täyteen. Niin kun se on joku tosi ehdoton aina mulle, että on pakko olla 3 tuntia tai enempää. Nyt mä teen tällä, että mä pistän tähän päälle. Noin. Hyvin mukava ollut ainakin itellä pelata tätä. Toivottavasti, että on ihan mukava ollut katsellakin sen puolelle, ettei siinä. Tämä on tämmönen omanlaisensa. Periaatteessa ymmärrän, että ei ehkä uppoa valtaosalle ihmisistä pelattavuutensa osalta ja tälleen, mutta tätä just kutkuttelee niinku niitä omia semmosia hermoja, en tiedä, mutta niinku just niitä aisteja, mitkä niinku tää on tämän tyyppinen peli, mistä mä vähän niinku pelattavuuden osalta just tykkään näistä oldschoolemmista toimintapeleistä. Ei haittaa, että se setting on vähän tämmönen enemmän terrorismiin liittyvä kuin zombeilu, että ei ole niin Resident Evil siinä mielessä, mutta että ei kaiken kauhua välttämättä tarvitse ollakaan. Vähän vaikealta tämä nyt ei ole vielä tuntunut tässä, mutta että se voi osittain johtua siitä, että kun muistaa näitä asioita ja vastaavaa, mutta toisaalta ihan mukava, niin kuin toi verityyppi hommeli oli ihan mukava vaan tsekkailla sekin ja silleen miettiä sitä ja siinä silleen ihan kevyesti, että ei tämä ainakaan mikään niin kuin siinä mielessä kahden raskas ole kyllä noiden puzzlen kanssa ollut vielä. Mutta katsotaan, mihin tämä tästä sitten seuraavalla kerralla etenee. Mä en ole ihan varma vielä, että koska mä striimaan. Periaatteessa ei ole huomiselle kyllä sovittu mitään, mutta mä ajattelin kyllä käyttää sen niin kuin muuhun se ajan sitten vähän enemmän tuonne videontekopuolen juttuihin. Että kyllä mä ehdin sitten arkena striimaamatta jossain siinä kohtaa viimeistään. Mutta mä kiittelen paikalla olleita. Jehville kiitokset siellä viimeisimpänä viestinä. Old School on aina plus. Tietämättä ainakin näissä tällä striimipeleilussa, niin se on ihan kiva. Kepulille kiitoksia, Serfiksille kiitokset myös Ollovista. Tuo räjähtäisy. Baasaralle kiitokset, Apripsykoosille kiitokset, Parvekkeelle kiitokset, Kosanderille kiitokset, muistin, että se on siellä kirjoitellut. Joo, tuossa tuli viestiä vasta. Onko siinä sitten muita? Mustikka on ollut kans, joo, alkupuolella striimiä. Kiitokset siitä myös. Ja toki tolle Apripsykoosille myös kiitokset Subista. Meillä toistamiseen. Kuin myös Kosanderille. Molemmilla on Subit ollut tässä tämän päivän aikana. Mutta palaillaan asiaan.